Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Tänään meillä on Tuomas taas messissä ja Tuomas, mulla on sulle heti tähän alkuun yksi... Heti? Joo, yksi arvoitus. Mikä erittäin tärkeä päivä tänään on? Pojalla oli taidenäyttely lasten tarhassa. Tämä on kansainvälinen juhlapäivä. Me en ole hirveästi ollut somessa tämän näkemissä, niin pakko kyllä 24. Kenen synttärit on? Ei helvetti, nyt ei yllä lähe. Mietis tarkkaan. Mietis mitä sä äsken sanoit. Mä annan sulle vihjeen. Tämä on mulle tosi tärkeä päivä. Joka vuosi mä juhlan. Tämä on mulle kuin jouluaatto. Sinun synttärit? Ei. Tämä on kansainvälinen. Ihmiset juhlii tätä. Ihmiset merkkaa tämän kalenterin. Niillä on paljon suunnitelmia tälle päivälle. Pitäisikö tämä tietää kaikkien? Ei, siksi mä kysyn tästä sut, koska mä luulen, että sä oot semmoinen, joka ei välttämättä, kun sä et tajua sitä välttämättä, mutta sä ehkä tiedät, kun mä kerron sun vastauksen. Siksi tää oli kuin arvokas. Mä juhlin tätä. Ei au. Joo. Sä näet mun ruudussa vihjeitä tähän. Tässä on aika paljon asioita, jotka mun huoneessa, se on aivan vaikeuttaa, mutta... Tää on tosi paljon, se liittyy varmaan God of Warin joku uusi julkaisu. Ei se. Tuo kirves. Mitähän tuolla on? Joku kannabispäivä. Joo, no niin, sieltä se tuli. 24, eli 4.20, tai Amerikan, kato, 4.20. Se on se tavallaan se kellon aika, kun tätä hassua ainetta ihmiset tupruttelee sitten. Okei, enpä tiedä. Joo, mennessä mennä multakin ohi, saatana. Tärkeä päivä. Mites Tuomakselle kuuluu? No, kiitos. Ihan hyvää, että tämmöistä... Tai silleen sanotaan, että kaikki päivät on toistensa kopioita. Mm. Onko se sitten hyvä vai huono, niin huomaa, että aika menee vaan tosi nopeaa. Mulla ei ole mitään eroa, onko sunnuntai, maanantai, tiistai. Mä oon tosi paljon samalla rakennepäivässä. Mulla on ihan toi sama. Mä oon miettinyt kanssa, että onko tämä hyvä vai huono. Sitten taas kun sinne heittää niin silloin tällöin jonkun ihan eri päivän, niin se tuntuu tosi spesiaalilta, tiedätkö? Mutta muuten se on ihan sitä Groundhog Day, you know? Se on just semmoinen, että viikonloppuna teen vähemmän töitä, mutta silloinkin kuitenkin jotain teen kumpanakin päivänä todennäköisesti. Mutta sitten mietin sitä, että tiedätkö, kun vielä enemmän on rutiineita, koska on lapsi. Niin se tekee vielä ne, että jos on vähänkin ollut se, että tuossa on ollut vähän löysää, niin se rutiinoi vielä enemmän sen päivän. Ja minä olen miettimään tuossa, että muistako sitten, mietipä itse, kun olit yläasteella tai koulussa, kun alkoi kesäloma, kuinka helvetin pitkältä se tuntui. Ei ollut kellonaikoja, ei mitään rutiinoja. Se tuntui aivan niin kuin se on ollut vittu vuoden siinä. Nythän se kesä on niin kuin silleen, pam, ja siis tunnetta sä et... Tai mä en ole, niin mä haaveilen sitä, että jos mä lopettaisin työt ja kaiken, mä voisin taas tuntea sen. Mutta mä luulen, että vaikka, no jos mulla olisi miljardi, ei. Mä luulen, että jos mulla olisi ihan paljon mulla rahaa ikinä, ei tarvitse töitä.
mä en varmaan, mä en enää pystyisi olla tekemät jotain. Mulla on sit vaikka, että mä harrastusmielessä teen tätä podcastia vaikka kerran kaksi viikossa, ja se on se mun työ. Tai jotain mä tekisin, mutta mä en, se ajatus siitä, niin kuin sä mietit, 2 kuukautta, ei ole väliä milloin sä menet nukkumaan, sä vaan elät ja meet semmoisessa, sä vaan kellut jossain niin kuin aallossa, tiedät, sä menee mihin menee, tapahtuu mitä tapahtuu, ei tarvii ajatella mitään. Se on mahtava fiilis, sitä ei ole kyllä saanut sen jälkeen takaisin. Ei, ei sitä ole, siinä ei ollut, kun päivissä ei ollut mitään. Silloinhan oikeasti elettiin niin päivä kerralla. Sitten teit jotain vaan ja ei ollut mitään säännöllisyyttä missään. Extempore, tehdäänkö tuota kavereiden kanssa, tehdään. Ja nyt kun kaikki on, mullakin on se Google-kalenteri, joka on niin kuin silloin koiran ulkoilutuksikin, että me saadaan käytetty ajan mahdollisimman tehokkaasti, niin se on muuttunut. Ja menneen huomaamaan, että vasta oli perjantai ja nyt on huomenna taas perjantai. Mihin helvettiin tämä menee tämä aika? Se on toisaalta vähän, se on vähän huono, koska nyt oikeasti minä huomaan, että minä olen 40, että minä vanhenen. Siis aika vaan kuluu. Aika vaan kuluu. Se on jännä. Et siksi pitääkin tehdä just sillä, että niin kuin mekin tykätään reissata ja meillä on tulossa reissuja ja minä olen uutta ottamassa niin kuin loppuvuoteen, niin se katkaisee vähän sitä silleen, että tiedätkö, jos se olisi vaan tätä, että sulla ei ole se työ. Minunkin tutuisia kavereissa on paljon, että ne ei edes matkustele. Niin kuin siitä, niillä ei mikään periaatteessa ikinä juuri katkaise mitään arkea eikä rutiineita, niin se voi olla oikeasti pidemmän päälle. Niin kuin, että tietenkin jos ihminen viihtyy ja tykkää olla siinä, niin kuin mikä siinä, mutta se ajan käsite on muuttunut, se vaan menee, ne viikot vaan kuluu. Joo, kyllä kans kun kaikki nämä vanhemmat ihmiset mun elämässä, niin kuin mummit ja vaarit ja isät, ne sanoo tuota ihan samaa, että tuntuu, että eilen oli vielä 20, tiedätkö, että se vaan niin kuin menee. Mutta kyllä mä muistan niin yläasteiän tosi hyvin niin kun, ja lukioiän sillä lailla, niin ja sitten miettii, että herra jästä siitäkin on niin 15 vuotta kohta, että mä oon 29 nyt. Mutta muistatko sä, kuinka paljon sä muistat sit siitä, niin kun, ihan oikeasti lapsuudesta, niin kun, vaikka ala-asteiästä? En mä muista kuin ihan muutaman hassun tapahtuman sieltä, täältä, tuolta. En mä muista niin mitään semmoista niin erikoisempaa päivää. Mulla on jotain tosi hyviä muistoja jostain hetkistä, jossa oli paljon tunnetta. That's it. Joo, ja siis mulla on tietyt ja just semmoiset, että vaikka mikä oli semmoinen joku tietty juttu, että vaikka perjantaina aina meni mummolaan koulun jälkeen tai joku tämmöinen. Mutta siis yllättävän vähän, kun miettii kuitenkin, että ala-aste on 6 vuotta. Ja semmoinen, mikä on, itse asiassa tänään puhuinkin jonkun kanssa siitä, niin niin joo, siis omalle 3-vuotiaalle yritin selittää sitä, että sieltä ei ikinä kiustokin. Että silloin me olen siis semmoisesta, missä isä asuu vieläkin, joka on Kittilässä, pohjoisessa. Kittilässä on 6000 ihmistä. Sitten missä minä olen kasvanut lapsuuteni ja lasteja, niin se oli 7 taloa. Se oli siis niin kuin keskellä metsää käytännössä. Ja sitten meillä oli sellainen pikku syrjäkylän koulu, jossa oli 11 ihmistä. Sitten minä menin niin kuin isoon sitiin, eli Kittilän sinne kouluun. Ja tiedätkö, uusi oppilas uudessa paikassa, niin minua kiusattiin silloin. Se on semmoinen, mitä minä muistan. Ja sitten yksi minun niin kuin parhaimpia kavereita, ketä oli silloin, se, meidän isät oli niin kuin kavereita, niin sen isä sanoi, että tuo on Juhan poika, jos sitä joku kiusaa, pelättyy sitä. Ja sitten meistä, minusta ja Kimmosta tuli hyviä kavereita siitä. Se oli ainoa, joka puolusti minua silloin. Sitten me niin kuin pääsin siihen juttuun sisään. Mutta se on semmoinen muistikuva, mikä itse asiassa on tullut sieltä mieleen. Se on negatiivinen, mutta ei sillä mitenkään vaikuttanut minuun. Ja ehkä sillä tavalla, että sillä tavalla se on vaikuttanut, että ehkä pienenä oppi niin kuin sillä, että se ei pidä tomaan puolessa. Hyvinkin pienenä. Kyllä me niin kuin kaikki on kiusattu. Mäkin sanon turpaani lapsena ja työnittöneen. Mulla oli se, että mä en niin kuin pelännyt sitä, jos joku tuli. Niin kuin, sen takia ehkä se loppu, koska mä vaan niin kuin nostin leuan aina ylös. Ja mä olin sillä niin kuin vaan hymyä naamaan sen päälle. No niin, mitäs nyt sitten? Niin kuin, vaikka se sattui, niin mä jotenkin, mä ajattelin, ei saa itkeä hymyillä nauraa, vaan mä vaan nauroin sen poisti, sen tilanteen. Ja mä luulen, että se tosi useasti auttoi mua, kun joku tuli vähän tönimään. Mä sanoin, no mitä sä nyt? Niin kuin, mä vaan jatkoin sitä vittuilu tavallaan. Sitten ne vaan tajusivat, että ei tämä vittu auta millä tapaa, että tämä ei ole tässä pelle. Niin kuin, niin. Että mulla se auttoi, mutta niin. Muistatko sä yhtään, miten sä niin kuin menit itse yöuniin siihen, kun sua kiusattiin, tai oli, kuinka paha se oli? Se oli fyysistä jonkun verran, ja semmoista, tiedätkö, semmoista perustuomasta. Ei se nyt sillä lailla niin, että ei me ole pieksetty. Mutta ei mukaan silleen niin kuin tälleen, mutta siis tiedätkö, niin kuin, että joku tuli tönästä tai on mulla jotain arpia tuon naamassa, tiedätkö, kun mä olen lentänyt johonkin ja haukkumista ja jotain, isommat tyypit tuli ja mitä sinä sitten pystyit tehdä. No just, niin, se oli just, mutta se sitten kuitenkin se tuolla
tuota, niin se kaveri se onneksi vaikutti hyvin nopeaa siihen, koska minä sanoin, muistaakseni, miten sanoinko minä kotona, että en mene kouluun, kun oli jotain siis ehkä tämmöisiä hämäriä muistikuvia, niin sitten isä sitten hoisi sen, sanoi sille kaverille, ja se kaveri isäkaverista sanoi, että vaikka oltiin siis tyyli, mä olin vitosella, niin sitten tuota, se oli sanonut, että hei, nyt täältä on tämmöinen uusi jätkä, ja et kiusaa sitä, pidä puolet sille. Sitten se lähti siitä. Se oli oikeasti aika nopea. Mutta ei siitä siis mitään mulle tule. Ei mulla ikinä, en mietiä, mulla ei ikinä tuommoista asiaa kummittelemaan. Joo, mullahan nyt ei ole lapsia, eikä ikinä suunnittelekaan saavani lapsia, mutta teoreettisesti, jos mä saisin nyt vaikka lapsen, en tiedä, mitä tekisi, jos mä olisin Suomessa, mutta ainakin täällä, jos mä saisin lapsen, mä en laittaa sitä yleiseen kouluun, mulla olisi niin kuin opettaja, en mä niin kuin halua, että noin niin kuin oikeasti jauhaa sellaista paskaa, mitä tuolla koulussa jauhtaa, tavallaan se, niin kuin, mä haluaisin sille hyvän koulutuksen ja opettaisin tiettyä moraaleja, tiedätkö, sun muuta, nykyään nyt opetetaan, saatan, että ihmisissä on 10 eri sukupuolta, sun muuta humpuukia, tiedätkö, niin kuin, kaikkea tämä yhteiskunta menevät tuollaiseksi, mulla olisi tietynlainen niin kuin kasvatusjärjestelmä, mutta mä miettisin sitä, että kun se turpaan saaminen, se on vitun tärkeä osa elämää, niin kuin sanoit, sä muuttanut sun, se on vahvistanut muakin. Jos mä olisin ikinä sanonut pataa, niin vittu mä olisin kyllä pillusin, vaikka kun 20 joku tulee tönnitsä mua. Mä en mä uskaltaisi reagoida siihen enää, kun koko elämänsä älä kuplamuovista jäädä. Mutta kun joutunut selviytymään tietyllä tavalla, saanut vahvistaa. Mä mietin tätä, että jos se sitten on niin kun, vaikka kotikasvatuksessa, niin sen pitäisi. Mä laittaisin sen harrastamaan jotain lajeja, jos se joutuu olla toisten lasten kanssa ja tietysti se saa sitä kanssakäymistä muiden ikäistensä kanssa selviytymistä niissä tilanteissa, että oot se mun kaveri, oot se mun vihollinen ja miten kuuluu reagoida, mitä tunteita tässä sisältää. Niin kuin. Kyllä. Ja me ollaan nyt huomenna, mennään taas niin brassijujitsuun. Me on semmoisessa lapsivanhempiryhmässä, joka on +3-vuotiaana ja sitten siitä siirrytään, jos kiinnostaa, niin 6-vuotiaana sitten taas sitten vanhempi lähtee pois. Ja minusta on tosi hyvä. Ei pelkästään sen takia, että oppii puolustaa itseään, mutta se, että oppii kunnioitusta muita kohtaan tosi nuorena. Oppii tiettyjä rajoja itsekuria, ja Maxkin on tosi temperamenttinen, niin se on tosi hyvä. Vaikka se on sellaista leikkiä 80%, mutta siellä käydään jo oikeita tekniikoitakin läpi silti, miten kaadutaan ja miten viedään toinen kenttään. Ja sillä lailla, niin mutta se on tosi, niin kuin, joo, me on tuossa kyllä hyvin paljon samaa mieltä tuossa, että niin kuin, tuo on aika hurja, tai tavallaan ehkä se kontrasti on niin raju. Me on ollut siellä mettässä ikäni, lapsuuteni. Eihän siellä tarvitse. Se oli ainoa puoli, oli varmaan se, että jos karhu eksyy tonteille, että se vie mukana. Siellä sai hyvin vapaasti olla. Ja sitten Annan isän on ollut pääesikunnassa puolustusvoimilla. Ne on asunut Santahaminassa aidatulla alueella lapsuutensa. Eli periaatteessa ei kummallakaan ollut mitään niin kuin, mitään varoa. Ja nyt kun miettii nykymaailmaa Helsingissä, niin kuin se ylipäätään, että haluanko mie tämä on ehkä, niin kuin sanoin jo, että tämä voi olla hyvin paljon ylisuojelua, mutta haluanko minä kasvattaa täällä lasta? Vähän riippuu. I understand, kyllä. Yep. Varsinkin, no Helsingissä on tietenkin monenlaisia erilaisia alueita, mutta kyllä mä hiffaan. Mä itse kanssa halusin lasta niin kuin tietyissä alueissa kasvattaa. Ja, no sanotaanko nyt sitten rumasti vielä näin, että köyhemmissä alueissa, asun alueissa, niin siellä on myöskin sit enemmän paskoja tyyppejä, tiedätkö? Lieveilmiöt lisää, voi lisääntyä. Niin. Lieveilmiöt voi lisääntyä. Niin. Ja kyllä siis suurin osa lapsista täällä kasvaa varmaan ihan normaali näin, mutta ehkä se on just sitä, että kun on itsellä, niin se on ollut erilainen se. Se on ollut tosiaankin se oikeasti, että siellä ei ole niitä naapureita eikä mitään. Koulussa 11 ihmistä, niin se on vähän erilainen. Milloin sä sitten siirryt niin isolle paikkakunnalle, että niin yhtäkkiä saatkin koulussa, on niin satoja ihmisiä? No itse asiassa silloin Rovaniemelle menin kouluun ja minä kävin siellä ammattikoulun. Mulla oli tarkoitus mennä ammattikorkeaan, mutta minä en ikinä semmoisessa koulussa ole ollut. No ehkä se ammattikorkea oli Rovaniemelle sen kokoinen, siellä oli satoja varmaan. Se oli eri linjoilla. Mutta kun mehän hyvin nopea siitä ammattikoulun jäljestä, niin kuin heti kun minä valmistuin, niin minä kävin 2 vuotta sitten, minä sain lukiosta korvaavia, niin siitä, olisiko ollut kuukausi tai kaksi, niin mulla oli oma sali. Mulla ei mitään tarkoitus tehdä sitä, mutta mä ajauduin siihen silloin jo. Mä pietin Rovaniemellä salia 9 vuotta ja sitten muutin Helsinkiin. Tapasin Anna ja myin kaikki ja tuin tänne. Se oli semmoinen pähkäkuoressa. Mutta se oli silloin, niin kun, että ei ollut tarkoitus, oli tarkoitus jatkokouluttaa, mutta se vaan tuli se tilaisuus ja se lähti siitä. Joo. Nyt on 15 vuosi lähteä yrittäjänä. Ei kaduta.
Ei, ei päinvastoin. Tuli myös koulumuistosta mieleen. Kerron hauskan tarinan. Mä luulen, että tämä on mun rankin kokemus koulussa. Rankin juttu, missä mä niin kuin olin niin lähellä hajoa kokonaan. Koska mä muistan, ala-asteella mä sain joskus pataan ja niin kuin sille, että sairaala asti joudun menemään. Mä muistan semmoisen muiston, tää ei ole se paha muisto, mutta mä muistan, että mä olin sairaalassa, mä sain tänne silmäkulmaa arven, se joka näkyy vieläkin. Ja mä oon sairaalassa, mä pidän semmoista käärettä tässä, koska se vuosi verta. Ja mä vaan ootin siinä. Siinä mä vaan näen, mun faija kävelee sieltä sairaalasta käytävän, se kävelee mua päälle. Se on joku kutsuttu paikan päälle, että sun lapsi on tullut sairaalaan. Mä pidän tätä vaan, mä näen mun faija silmään, että ei vittu, nyt käy huonosti. Nyt kun faija kuulee, että mä olen tapellut tietysti koulussa, niin... Mut ne ei kertonut faijalle, että mä olin tapellut. Ne vaan oli sanonut, joo, Timolla oli välitunnilla jonkun leikin myötä sitten kolahtanut vahingossa, ja nyt se on tuolla tikahtavana tai jotain. Mun faija ei ollenkaan mulle vihanen, että mä olin tapellut. Se vaan se oli niin kuin, hei, tosi hyvin selvisit, oot ollut tosi rohkeet. Mennään tästä vaikka Mäkkäriin tai johonkin, että se oikein palkitsi, mutta siinä se vaan thank god, tämähän meni hyvin. Ja sun faija olisi oikeasti tiennyt, että niin. Mä tapellit olisi, olisi vetänyt mua varmaan pata ja antanut kotijärjestä ja tälleen. Mutta se rankka muisto, koska toi ei ollut mulle mikään ongelma, että mä hävisin jonkun tappelun tai mitä ikinä. Mutta se rankka juttu oli mulle se, mä olin Amerikassa vaihto-oppilaana, mä olin 16-vuotias, mä olen mennyt toiselle puolelle planeettaa, mä olin viikon Amerikassa, eka koulupäivä, mä olen ruokatunti. Ja koulussa on sillä, että Amerikassa, että siellä ei välitunteja, että siellä on vaan niin kuin, tunti loppuu, tunti alkaa, sä käyt kaapilla, meet hakemaan kirjat, meet seuraavat, se on 2-3 minuuttia aika karveessa tai jotain. Eikä ollut välitunteja, mä en pysty niin kuin, että se tunnilla voi jutella ihmisille, niin siinä oli vähän se ongelma, että mä en päässyt tutustumaan. Ja mä ajattelin sille, että okei, nyt on ruokatunti ja nyt mulla on aikaa ja mahdollisuus saada kavereita täällä. Et nyt pääsen juttelemaan. Tämä on se hetki, kun mä saan kavereita, jonka kanssa mä voin hengää koulun jälkeen. Ruokatunti alkaa. Mä oon ensimmäinen ruokajonossa. Mä saan mun ruoan ja mä menen siihen. Ja mulla on tarjotin tässä kädessä ja mä katson tyhjää ruokasalia. Tyhjä ruokasali. Mä ajattelin, että mä menen istumaan ihan keskimmäiseen pöytään. Niin sieltä on varmasti, että joitain ihmisiä tulee, koska se on keskimmäinen pöytä, eikö? Niin pakkoa sinne tulla. Mä istuin siihen ja mä aloin syömään tosi hitaasti, tiedätkö? Että mä ootin, että ihminen tulee mun viereen, mä voin jutella sille. Kukaan ei istunut mun viereen. Kaikki muut paikat täytettiin. Mä istuin siinä tyhjässä pöydässä, ihan kesken ruoka. Mä ajattelin, että kukaan ei halunnut tulla istumaan mun viereen. Mä muistan sen tunteen, koska mä olin näin lähellä, niin kuin purskahtaa itku, että mitä vittua mä täällä teen, tiedätkö? Koska mulla oli paljon kavereita, Suomessa kaikki oli hyvin. Yhtäkkiä mä toisen puolella paljon, että kuka ei halua syödä mun vieressä. Mä oon siinä, mä vaan niin kuin, mä tunnen vaan, kun huolet alkaa, että se väpättää ja alkaa niin kuin kyyneliin vähän valuun, mä pyyhin vaan, nyt vittu, et saatana itkee. Mä vaan kelasin, nyt sä et voi itkeä, koska nyt jos sä alat itkemään, koko vuosi oli siinä. Sitten sä et ainakaan tuu saamaan kavereita, koska siellä Amerikassa on hirveän iso hierarkia. Jalkapallotähdet oli niitä parhaimpia tyyppejä, ja sitten nörttejä kiusattiin, ja nörtit oli omassa pöydässä tuolla. Ja se on ihan samanlaista kuin leffa, se on ihan samanlaista. Koulutkin näyttää ihan samanlaista, se on ihan samanlaista vitu gossipia semmoista. Sitä ei yhtään feikattu noin elokuvissa, se on ihan samanlaista. Mä olin siellä vaan, että ei vitu, nyt niin kuin... Ja sitten tunnit alkoi ja se olotila jäi mulle. Mä edelleen pidätin itkuu siellä tunnella. Jos joku olisi kysynyt mut jotain, mä olisin purskahtanut itkuu, koska mä olisin joutunut puhumaan. Mä en voinut pidättää sitä. Mä pidätin sitä itkuu 2-3 tuntia vielä ja sitten mä pääsin himaa. Ja mä olin niin väsynyt sitä pidättämisestä, että mä nukahdin. Ja mä nukuin seuraavaan aamuun asti. Se oli niin vitun rankkaa, tiiätkö, että nyt saatan... Se oli aika raju henkinen. Joo, se vei ihan kaiken energiaa. Okei, olisi kaikkea muutakin stressiä, että kaikki puhuu englantia, yhtäkkiä niin. Ympäristö vaihtunut ja kaikki jetlagit sun muuta, mutta sitten seuraavan päivänä mä olin sieltä, että nyt mä olen aikamaan ekana tuohon ruokajonoon. Mä ootan, että jengi menee istumaan ja sitten mä menen istumaan jonkun viereen. Sitten viereen. Siinä mä tein tälleen. Siitä mä sain jo ekat kaverit ja siitä sitten samana päivänä touhultiinkin. Mutta se oli varmaan niin kuin rankin sellainen. Jännä, joo, niin kuin ihan täysin, että ei ne fyysiset jutut ollut pahoin, mutta se henkinen oli siinä, niin kuin, että ai saatana. Joo, kyllä siis aina nuo on yleensä sillä lailla, että aina ne henkiset jutut on pahempia. On se iästä riippumatta. Joo. Riippuu tietenkin minkä asteesta fyysistä se on, mutta niin kuin tuolla se ala-aste, yläaste, mikä tahansa, niin aina jos on jotakin tuttujakin, ketä on vaikka koulu kiusattu oikeasti, niin ei ne ikinä ole niitä, että vitsikö minut silloin hakaattiin, vaan se on ihan jotakin muuta, jep. Mitä ne muistaa. Kyllä. Nuo on pahoja. Ja sitten kun se on universaalisti, tietenkin nuo lapsethan on niin kuin
saatanan brutaaleita. Niille suodattimia ja Ne ei ne, niin kuin, ymmärrä. ne on yllättävän julmia. Ne on niin Niin. ymmärrä. Ne ei ymmärrä. Mutta ollaan mekin oltu joskus Se siitä lapsia tekeekin niin. tyhmiä kyllä. Että... Ollaan. Ollaan, ollaan. Mutta se on niin kuin karu katsoa nyt varsinkin niin kuin lapsia ja vanhempia lapsia, mitä on tutuilla, niin just se, että kun ne ei vielä ymmärrä, ne ei tiedä, että ne niin kuin loukkaa toista. Mietit, niin kuin, että oikeasti, että jos aikuiset puhuisivat toisille, niin ei olisi väleissä kovin kauan. Niin Niin. se on se. Onko sulla muuta, kun puhutaan muistosta, niin onko sulla jotain sellaista ikimuistosta treeniä, jonka sä niinku muistat sen treenin, tiedätkö, että jonkun erikoisen tyypin kanssa tai tällaisiin, joku semmoinen tosi, No, niinku, toi oli kova on. reeni tai... No siis yksi, jota aika moni pro-kehorakentaja sanoo tai muu, että on top 3 kovimmat treenit on tehty Pakurskin kanssa, niin kyllä se on aika brutaali siinä tekemisessä, että sieltä kyllä tulee. Ja vaikka kysymys oli siitä, että se oli lähinnä niin kuin biomekaniikan ja treenianatomian harjoittelua todella maltillisilla painoilla, mutta sitten kun se siinä seuraa vieressä niin kauan, että siellä ei oikeasti liiku mikään enää, niin se vetää kyllä ihmisen aika pitkälle siinä. Se osaa sen tosi hyvin. Ja, mutta sitten ihan niin kuin jos miettii tuota omia vaikka kisavuosia, niin kyllä siitä tulee Jaukkurin Samin kanssa, joka oli PCA Pro. Yhtä aikaa kilpailtiin sen kanssa, oltiin JP-valmennuksessa, niin sen kanssa ne jalkatreenit. Niin se oli yleensä sillä lailla, että meillä oli, silloin muistaakseni me tehtiin kisapläni JP:n kanssa, niin olisiko ollut sillä, että se oli siitä päivästä, kun me sovittiin, että me kilpailimme, olisiko ollut 2 vai 2,5 vuotta kisoihin. Ja tuota, sitten mä olin kuitenkin siinä, mä olin Rovaniemelle muuttanut vähän aikaa, ja sitten mä pikkusen kiinnosti koko ajan se baarissa ramppaaminen. Sitten Kittilässä ei ollut hirveästi näitä. Se oli edes, jos Levillä oli joku sesonkin, niin se oli baareja. Niin... Sitten IP huomasi, että vittu tuo jätkä on koko ajan baarissa. Sen pitäisi vähän niin kuin podata tässä. Niin se teki meille semmoisen, että se pisti perjantaina, mulle niin kuin jalkatreeni oli perjantaina, ja se kesti muistaakseni noin 3 tuntia. Siinä oli kaikki mahdolliset liikkeet. Ja sitten me saatiin se väännettyä jotenkin sen jalkatreeni ja ne kaikki. Ja aina se oli se henki, että me otan 5 aina perjantaina salin kiinni, respaan kiinni ja alettiin sitten treenata. Se meni sinne 8 asti. Arvaa, haluttiko mennä baariin siitä. Ja seuraavana päivänä oli niin paskana jalat, että siinä piti olla melkein jo mennyt sinne, että asentaa kotia niitä eläkeläiskahvoja sinne tänne, kun minä en pystynyt liikkumaan. Niin sitten olikin sunnuntai jo, kun se pystyt vähän kävelemään. Ei tullut käytyä baarissa. Mm. Niin ne on ne Jaukkurin kanssa käyty, kun se puskee kovaa se jätkä. Ja meillä olikin sitten se, kun me alettiin niitä jalkatreenejä pelkäämään, niin meillä oli perjantaina, kun heräsin, vatta sekaisin aina. Sitten tietysti saatana, tänään on jalkatreeni. Aina oli vatta kuralla. Ja se oli niitä, ne minä muistan niin tosi hyvin omista treeneistä. Ja oli ne siistiä. Kohonen kanssa sanoi, että joskus se aina oli tapana, että se oksenteli aina ennen jalkareeniä. Ja just sinne salin ovella, että nyt se alkaa ja paniikki tulee jo. Mutta se kertoo paljon siitä, että mitä se on, mitä itseltä on treenissä vaatinut. Että jos ei pelkää omaa treeniä, eihän se nykyään meikäläiselläkään ole ennäkö, vaikka me treenaan säännöllisesti ja suhteellisen kovaa, mutta eihän se enää ole sitä, että minun pitää joka treenissä ylittää itteni. Mutta kun sen tietää sen jalkatreenin, mitä se vaatii, kuinka kipeää se käy, mitä se vaatii, kuinka paskalta se tuntuu, niin vaikka kuinka siistiä se tutuisi, että sen tehnyt, mutta se on fyysisesti ja henkisesti niin satanan haastava, niin jos se veät oikeasti kovan jalkatreenin, niin sitä pelkää, kroppa pelkää sitä ja minun pää alkoi jo miettiä, että ei jumala, varmaan sykekin oli tosi korkea ennen jo treeniä. Joo, kyllä mä... mulla jopa... Mä en tiedä, onko se enää mulla pelkoa. Mä tiedän tuon pelon, mutta mulla on nykyään se, että mä epäilen, että jaksaanko mä tehdä sitä. Että onks mä vielä, niinku, onks mulla vielä virtaa. Ja mä olen miettinyt, onks mä saanut tarpeeksi hiilarit, onks mä juonut tarpeeksi nestettä, entäs mulla alkaa päänsärkeä, entä jos niinku, mä oonkin heikko tuossa ekassa liikkeessä. Niinku, mulla on semmoisia niinku, epäilyksiä aina. Mutta sitten kun mä oon tehnyt sen ekan kovan setin, niin sitten se on semmoinen, niinku, että kyllä mä painan tämän läpi, tiedätkö? Siitä tulee semmoinen niinku, rohkaisu tavallaan. Se kun on eka sarja, eka kyykkysarja, ehkä mikä koukistussarja on oikeastaan aina semmoista rohkeutta, mutta se kyykkösarja, kun saa, niin sitten se, no kyllä tämä tässä menee, että se oli se pahin, sitten ei ole enää jalkaprässi. Niin se on totta. Siinä saat makoilla siinä samalla, tiedätkö? Niin, kuin, että... niin se on kuin istua. Joo. Joo, se on vähän se, onko sulla sitten ollut semmoinen, että sulla on ollut joku jalkatreeni semmoinen, että sulla on jäänyt semmoinen ikään kuin muistijääne epäonnistuneesta treenistä?
Että jos sulla on tullut se pääkipu tai sinä et ole jaksanut ja olet tullut pohjaan jossakin liikkeessä. Ja On koska aika semmoinen ihan jää monta, ei helposti mitään, sitten. siis on semmoisia, niin kuin, että viimeisen liikkeen skipannut, sit, niin kuin, että ei vittu, musta ei nyt Joo. tänään ole, että, niin kuin, että no milloin on ollut vaikka alaselkä liian paineessa, kun ei tarpeeksi venyttely ollut, tai sitten niin kuin, ehkä, että mä vaan niin kuin oikeastaan siinä vaiheessa mä sanoin, että nuo ekat sairat meni niin hyvin perille, että mulla ei tarvitse tehdä tätä vikaa, että siinä tulee just toi, että mä olen tavallaan, en tiedä, onko se tekoselitys vai onko se oikeasti fiksu selitys, mutta siis siinä mulla on se, että mä en tiedä, saanko mä tuota viimeistä sarjaa enää tehtyä, että, tai yleensä mä lopetan siinä vaiheessa aina, kun alkaa kohta tulee oksennus. Ja mä tiedän, että jos mä teen sarjan, niin sitten tulee oksennus. Ja mä oikeastaan paussaan Niin. siihen, koska mä ajattelen, no mä oksena mun nestet ja intrat ja suolat pihalle, se on niinku katabolinen homma siinä, että se ei saa oksentaa, koska sit se on niinku kustu tavallaan. Joo. Niin ehkä mä käytän sitä Jep. omalla tavalla niinku myöskin rajana sitten. No joo, se on ihan fiksu. Ja sitten kuitenkin mä olen ihan samaa mieltä tuossakin, että jos mulla esimerkiksi oli aina rinta, oli semmoinen lihasryhmä, että sinne ei tarvitse tehdä juurikaan mitään, niin se on aivan fina. Minä saan irti otettua siitä ihan saatanasta. Niin mulla oli monesti kanssa se, että mulla lukee täällä, että 15 sarjaa pitäisi tehdä tai 12 sarjaa. Mä oon tehnyt 8 sarjaa, mä en pysty tekemään punnerruksia kunnolla. Niin tuota, sitten minä niin kuin päätin siinä, että no ei tämä ole luovuttamista, että eihän tämä, minä tiedä, että minä pystyn jotain tekemään pikkupaino, että se ei edes tunnu enää. Se vaan tuntuu painavalta, niin siinä vaiheessa se lihas on kyllä jo ajettu loppuun. Joo. Joo, minun mielestäni. Kyllä. Mulla on ikimuistoinen reeni, toki no Dorianin kanssa, mutta en tiedä, mä oon Dorianin kanssa, no tällä hetkellä mä oon jopa viikoittain sen kanssa yhteyksissä, mutta niin kun, mä oon auttanut Dorianin niissä treenikämpissä sun muuta, mä oon nähnyt sitä ja tehnyt D-hyttiä niin paljon, niin ehkä se Dorianin, joo nekin on ikimuistoisia reenejä, varsinkin se jalkareeni, mutta semmoinen, mikä mulla tulee mieleen, oli kun mä olin sen ruotsalaisen valmentajan Karliton kanssa, mä kävin tekemään jalkoja sen luona Tukholmassa. Ja sehän on super high volume tyyppi. Niin kuin, siis ihan, siis aina kun katsoo sitä, sä laittoo ohjelman lapulle, niin sä vaan katsoit, että ei tää, niin kuin, ei tää mahdollista suorittaa. Tiedätkö, niin kuin, siinä saat olla, niin kuin, no, mutta siinä saat olla, että joo, teet takakykyä 20 toistoa, ja sen jälkeen teet askelkykyä supersarjana. Niin kuin, että sä oot silleen, dude, niin kuin, mitä sä skirtit tuohon lappuun. Mä tein. Mä tehtiin tolle, siis mä, vittu, se on ihan sairasta. Mun jalat oli helvetin hyvät, se toimi. Mutta se oli aina hirveetä. Silloin kun mä kävin tekemään yhden kovan reenin sen luona, ja se tietysti niin kun piti antaa itsestään vielä kaikkia, että se vielä pakko toistua puskeen ne läpi, mitä en normaalisti tehnyt. Normaalisti teki vähän pienemmille painot, sai toistut sisään. Niin tota, otetaan sitä Tuomo sisällä. Niin tota, mä muistan vaan, kun mä olin tehnyt sen jalkareenin, ja sit mä menin tota, lensin Suomeen sieltä backiin, niin lentokentällä mulla iski molemmat etureidet samaan aikaan kramppiin. Box. Ja mä tipahdan polvilleni maahan, ja sit mä lähdän siitä niin kuin mahalleni maahan, ja polvet koukussa, ja ihan hirveet huuto. Aaaaah! Tietysti mä kans siellä vaan. Kaikki kattoo mua lentokentällä, mun kumppani, se aikainen kumppani on sen, niin kuin aika häpeistä, että mitä vittu, come on, nousen tylös. Mä sanon, että en mä pysty, mua sattuu, auta! Sitten se niinku, sitä alkoi hävettää, se alkoi kävellä jatkokävelyyn, että se ei halunnut jäädä sen tilanteeseen, kun se oli hirveän näköistä, kun mä pyörin kesken lentokenttää, jalat ihan hirveässä krampissa ja ei pysty liikkoa, aloin ryömimään tyliin sinne portille päin siinä vaiheessa. Se oli ihan hirveä, että lentokoneessa istui no, istu paikalla, on kyllä ikuin ja sitten istut paikalla siinä ja sitten sä yritit nousta niin lennon jälkeen ja kaikki nesteet mennä muutenkin pitkin vittuun, taas hirveät krampit, tiedätkö, että se oli, ihan, se oli semmoinen niinku elämä. Tuo on ikimuistunut. Joo, Tuomo, kuuleeko Tuomo? Kuulet? Kuulen. Kuuluuks? Mulla kaikuu vissiin aika vitun kovaa tää. Kuuluuks hirveen? Kuuluuks. Joo, puhu vaan lähemmäksi mikriä. Tää jotenkin vittu tää kaikuu ihan helvetin. Onks sulla se oikea asetus päällä mikrofonissa? On. Mulla on ihan oikea asetus, mut kato, kun mä oon nyt ihan eri tilassa. Kato, kun mä oon tuolla Mimmin luona yleensä. Jaa. Ei sun tarvi muuta, kun laitat mikkiä pienemmälle, kaikuu puhut lähempää mikrofoniin. Niin se kaappaa sitä ääntä muualta sitten. Niin. Mä katson. Onks tää nyt hyvä? Eiköhän. Onks sulla Tuomo jotain sellaista? Liian lähellä. Ikimuistosta treeniä, minkä sä niinku muistat, että jonkun ihmisen kanssa tai tähän sävyyn, että sä niinku, jossa, mikä on semmonen ikimuistoinen treeni? No hei, silloin kun mä rennäsin ton kanssa, niin tuleeko mieleen mitään? Mulla on, jos saa kaksi mainita, niin, kyllä mä sanon Nyyssis ja sit Savolaisen reeni, missä ilmeisesti, niin oli
Takaloke oli siellä paikalla silloin Tuomas Haavi tsiikaamassa, kun toi teki toi Savolainen teki mulle se ihan vittu hirveän tappojalkatreeni. Joo, se oli siellä Töölötsömillä sillä. Joo. Onko Tuomas treenannut Savolaisen niinku kanssa? Itse asiassa olen. Oli sekin kyllä. Onhan, siis, sehän on siitä kanssa tunnettu, että se vie niinku sinne, missä siitä oli ennen ollut, niin sanotusti. Mutta tuota, on se silleen niinku kova treenauttaa. Jos sinun pitää tehdä kova treeni, niin kyllähän se niinku sen hanskaa sillä. Ja minä muistan sillä Markon kanssa, kun paljon tehtiin, niin sillähän on se, just, sillähän on hyvin paljon sillä se treeni-ideologia hyvin paljon sama kuin Yatesillä niin esimerkiksi. Että vähän sarjoja. Ja niin, kaksi sarjaa on vissiin siellä. Että yksi suora ja sitten yksi joku erikoistekniikka. Joo. Taisi olla pudotussarja se toinen. Ja tuota, ei jätetä toistoja ikinä tankkiin. Mä luulen, että toi on semmoinen, millä niin kuin just itsekseni treenat. Sitten taas, jos mulla on treenikaveri, niin se on D-hytti enemmän sitten. Että yksi sarja vaan sitten. Tuleeko teille mieleen, mulla on tässä hyvä idea, onko teillä mielessä ketään kehonrakentaja, joka on erittäin aliarvostettu, joka kuuluisi saada enemmän feimiä tai kunnioitusta? Niin enemmän feimiä, siis niitä fysiikan puolesta tai sillä, että ei ole pärjännyt tai ollut huono aikakausi. Mulla tulee muutamakin mieleen. Sano. Mullakin tulee siis Oulun suunnalta tuntuu, että siellä on aina jotenkin vähän niin kuin jää silleen pimentoon niin kuin niitä kehonrakentajia. Musta tuntuu, niin kuin, että silloin kun Kemppainenkin oli oikeasti ihan helvetin kovas kunnossa niin kuin Olli, niin siis se niin kuin tuntuu, että se jäi koko ajan niin kuin pimentoon. Mun mielestä sitä olisi pitänyt vaan vittu nostattaa niin kuin oikeasti esille niin kuin, ja sen saada semmoista vähän enemmän semmoista mainostusta. Musta tuntuu, että kun se olisi saanut enemmän sitä semmoista niin kuin oikeasti mainostusta ja hypetystä, niin sillä olisi varmaan niin kuin vielä enemmän ollut myös sitä niin kuin semmoista niin kuin mielenkiintoa pystyä koko ajan. Niin kuin tuntuu, että Oulun pojat niin kuin ne on aina hetken aikaa esillä ja sitten ne menee piiloon jonnekin ja sitten ne yhtäkkiä tulee niin kuin shadown lailla ja just sellaiselle niin Dorian Yatesin tyylillä, niin tulee sieltä esille yhtäkkiä vaan, että silleen, mitä vittu tässä tapahtuu, niin kuin, että kaveri ei ole näkynyt tyyliä kahteen vuoteen, ja sitten tulee silleen boom, ja sitten se on sellainen ihan niin saatana räjähtänyt. Jep. Joo, mulla on jotain, minä en muista, mutta siis semmoisia just, joita olen ihmetellytkin joskus, jotka on taas jostain 80-luvun, 90-luvun alun olympiakilpailijoita tai muita, joilla on äärettömän kovat fysiikat, mutta sitten kuitenkaan on ehkä ollut siellä top 10, mutta ei ikinä siellä kirkkaimmassa kärjessä. Ehkä se Andreas Mulier, mikä se on se Andreas Mulier, tai se, joka oli se törkeen revitty? Münzer, joo. Joo, se oli, sitten siellä on niitä, hetkinen, mitä oli, se mikä on se alkuperäinen Giant Killer, eli toi Dave Patiella tai tällainen, eikö niin? Joo, ja sitten on ihan äärettömän sairaan makeita fysiikoita, esimerkiksi Pavel Jablonski, joka oli ihan siis sikamakea fysiikka 90-luvulla. Ja Jean-Pierre Fuchs oli minusta myös semmoinen tavalla. Sitten se riippuu, mistä tykkää vähän. Kyllä me yhteen väliin mekin halusin, että Ruul voittaa olympia, vaikka sillä ei ole mitään rahkeita siihen. Se oli niin saatanan iso, että se olisi ollut mahtavaa, jos se olisi voittanut. Että mikä se Pavelia oli? Mikä se nimi oli? Jablons. Se on Pavel Jablons jotain. Mua aina jollain määrin jotenkin Dexter Jacksonin harmitti, kun siis se oli oikeasti, se oli monet kerrat, niin vittu se oli kovassa kunnossa. Se oli niin revitty. Sitten se jotenkin Dexter aina jätettiin niin kuin sinne. Niin kuin onks mulla näin huono nettivit, vai onks se äijän päässä? Se on Subarma. Mä luulen, että se on sulla, koska Tuomaksella ja mulla on kaikki ok. No, mulla on pakko. Mä laitan ton puhelimen tuohon lähemmäksi tuon ikkunaan. Sekin on aika raakaa, tietysti, jos miettii vaikka jotain Kevin Leveroneja tai Flex Wheelereita, tietysti, tai tämmöisiä, jotka on ollut kakkosena monta kertaa, Kai Greenit, niin just miettii se, että no, jos
se yksi ihminen ei olisi ollut siellä, tiedätkö? Niin se fame olisi niin, että yksi ihminen siinä, sä oot ykkönen, sä oot kakkonen, ja se fame niin kuin oikeasti menee niin paljon alemmas, että no okei, palkintorahat sun muutkin, mutta se on aika raakaa kyllä. Sori, mä en katso mun puhelinta, vaan mä yritän katsoa, jos mä saan oikeasti tuosta toisesta luurista laitettua paremman netin, vittu, tai hei, pätkii ihan vitusti mun. Mä otan Timolle Instagramiin sen jäbän, mistä no, puhuin sen, äsken. Mä en nähnytkään. Joo. Oo, on kyllä hieno fysiikka. Se on äärettömän kova. Ei tykkään sitä. Siis, oliko tämä olympiaskilpailu? En ihan muista sata varmasti. Olisikohan se. Mutta sillä on kyllä, kova fysiikka. Tosi hieno. Ja tietenkin se harmittaa se, että Flex ei voittanut sitä. Se on semmoinen, mikä olisi... Se on kuitenkin edelleenkin, jos ei katsot niitä Flexin kuvia, niin on se ihan älytön. On. Siis ihan sairas se joku 98 vuosi just. Ihan... Joo. Ihan sairas. Ja siis no... Mut se meni oikein. Se oli siitä jännä, että se ei painanut niin hirveästi. Joo, joo. Siis niin kuin kisakunnossa, joo. Ja muistat, että se painoi jopa alle 100. No. Siinä. Se on taas se, kun sillä on niin kuin kaikki. Estetiikka. Malli, helvetin kirja, kaikki ja ei vaan. Jep. Se olisi jossakin kohtaa, että se olisi pitänyt voittaa. Mitä mieltä te muuten olette, jos nyt mietitään kehonrakennusta ja classic fysiikkia? Kun puhutaan paljon, classic physics is the future, uskotteko te tähän? Mä voin sanoa sen, että jos miettii vaikka Chris Bumstead, paljon sillä seuraa, kun montakin seuraa Chris Bumsteadilla, kun 15 miljoonaa. 2-3-4 miljoonaa. Sillä on miljoonia sillä. Sillä on enemmän kuin heilläkään kehorakentelu. Niin. Tätä mä menen. 17 miljoonaa. Onko niin paljon? 17 miljoonaa. Siis se on niin, sen kuvissa tykkää yli miljoona ihmistä. 2 miljoonaa, jossa se on kuvissa. Niin tätä mä meinaan vaan, että toki no tämmöisellä niin kuin some-esityksellä niin se classic physique nousee. Kaikkihan niin kuin jakaa vaan Chris Bumsteadista kaikki memejä ja sun muita. Että sehän on niin super. Että tämä voi toki olla siinä mielessä, että se niin kuin nostattaa sitä paljon, mutta uskotteko te siihen, että classic physique voisi joskus mennä niin kuin kehorakennuksen ohi? Koska tällä hetkellä se ei todellakaan ole sitä. Se on niin kuin murtoossa siinä, mitä kehorakennus on. Jep. No sanotaan näin, että minä toivon, että se menee, koska minun mielestä kehorakennus nykyisellään ei ole enää sitä, mistä minä olen. Mistä minä dikkaan. Mulla on sama, että mä dikkaan siitä, että... Koska siis se, niin kuin, mihin se on mennyt kaikilla tasoilla, niin se ei ole niin kuin enää se, mitä minä olen aina dikannut. Ja minä sanon, että se on jotain... Minusta se paras kausi loppui tällä hetkellä ainakin toiseksi siihen, milloin Coleman oli vielä. Sen jälkeenhän siellä ei ole ollut, eikä sitä nyt voi tietenkään verrata, koska ei semmoista todennäköisesti tule edes ikinä, mutta tuota... Minä en enää siitä, siitä on kavonnut se estetiikka kuitenkin. The Coleman oli myös paljon estetisempi kuin esimerkiksi Big Ramy. Ja näin, että vaikka molemmat on helvetin isoja, mutta se jotenkin minusta tuntuu, että jos... Tietenkin se on se, että ihmiset menee katsomaan sinne friikkejä. Että miten siinä sitten kävisi, jos ne on tottunut sen, että vittu nyt me nähdään niitä massamonstereita, käydään samoissa kuvissa niiden kanssa, tuodaan 40 kiloista ukkoa lavalla. Niin miten siinä käy sitten, jos siellä ei olekaan? Kuinka paljon se kiinnostaa ihmisiä? Haluaako ne koko, mikä se on se lafkan omistaja, niin vie sitä siihen sitten? Niin kun mietitään, kun mietitään sitä, että mistä se kaikki alkoi. Se kaikki alkoi siitä hienoudesta niin. Ja siitä oikeasti siitä niin kuin fysiikasta ja siitä oikeasti, että se laji oli sitä sen, sellaista, että oikeasti äijät oli komeita ja lihaksikkaita. Ja tänä päivänä ne on sellaisia geenifriikkejä ja mutantteja. Ja se oikeasti se komeus on niinku kaukana siitä. Niinku Chris Bumsteadista mä tikkaan siinä määrin, että se on oikeasti se on komea jätkä ja sillä on niinku magee kroppa. Mutta siis mitä mä arvostan siinä kaikkein eniten just siinä, että se jätkä on komea. Että vittu, että siinä on niinku oikeasti jätkä, mikä on osannut pitää komeuden niinku yllään versus siihen, mitä on näitä muita niinku lihaksikkaita tyyppejä ja tälleen näin. En mä sitä sano esimerkiksi Dorian Yates, vittu kireässä kunnossa. Oli komeen näköinen jätkä, ei, niin kuin, ei pääse yli eikä ympäri. Mutta se, että se on unohdettu vähän niin kuin, että nykyään tuntuu, että pitää olla vaan vitun iso, ja sitten niin kuin, ei mietitä ollenkaan sitä ulkonäköä. Niin kuin, että.
Niin, siis, voi olla, mutta toi, se kuitenkin toi, edelleenkin... Toi on se ongelma, kato, niin kuin Tuomaskin sanoi, että ihmiset haluaa nähdä sitä. Ja se, ne friikit on ne, jotka myy niitä lippuja sinne kilpailuunkin. Et en tiedä, mä luulen, että se classic fysiikin... Se ongelma siinä on vähän se, että joo, ehkä ei Chris Bumstead ole pieni, mutta jos sä katsot pro classic fysiikkiä, niin ne on... Siellä on muutama iso, mutta muuten ne on vähän sillain niin kuin vajaavaisia, tiedättekö, että ne ei ole niin, ne ei täytä sitä freimiä samalla tavalla, kun siinä kyllä estetiikkassa tosi paljon kiinni, kuka pystyy täyttämään sen freimin hienosti, kun Chris Bumstead pystyy. Mutta sitten ei sitä samanlaista ole kaikille, jos sä katsot vaikka pro-kisoja classic fysiikin, niin ei ne on semmoisia, niin kuin, että no joo, onhan noin kivan näköisiä, mutta missä se massa on, you know? Niin. Se on just se, että tiedätkö se, että jos te olisitte käynyt katsomassa maailmanmestaruusjuoksukilpailuita olympialaisia 10 vuotta, ja te olette nähneet, että siellä Usain Bolt vettää 9.23 ja muut vettää vähän päälle, sitten meitä sinne seuraavan kerran, ja se olisi mie, ja mie olisin paras siellä, niin onhan se kontrasti niin saatanan iso, että mihin te olette tottunut katsomaan, minkälaisella tasolla, tai sitten jos se keihäs lentää 65 metriä eikä 95 metriä, niin kellä se kiinnostaa. Mutta ton takia jokaisessa olympialajissa, ja se, mä katsoisin olympialaisia tämän jälkeen, jos ne tekisivät tälleen, siellä pitäisi olla seassa yksi normaali keskivertoihminen, jotta ne ymmärtää sen, että herra jumala, noin nopeita, koska ne kaikki on nopeita. Wow, niin. Ei ne huomesta nopeutta. Mutta jos siellä on yksi Tuomo juoksemassa ja seassa sitä 100 metriä, niin siinä vaiheessa ne katsoo, kun toi möykkö ei vittu liiku mihinkään, kun noin jo maalissa möykkö vieläkin vittu vetelee tota alkumetriä, tiedätkö? Niin kuin, Mä oon ollut vitun kova juokseen ja pystyn juosta vieläkin ihan helvetin kovaa. Se on koomista, kun mua oli kuvaamassa oikeasti ammattivalokuva. Ja mä sanoin, että otetaan semmoiset kuvat, että meikäläinen juoksee tuossa juoksuradaa. Sitten sanoin, että vittu, haluatko oikeasti sellaisen? Mä sanoin, että joo, haluan. Haluan nimenomaan sellaisen kuvan. Ja, mutta se on totta, että ehkä meikäläinen meni sinne katsomaan just ennemminkin nykyään sitä klassikfysiikkiä. Mutta sitten, että ne ihmiset... Jo, tietyt ihmiset menee sinne varmaankin kuitenkin katsomaan sitä, että siellä on vaan mahdollisimman isoja friikkejä. Classic physique, mä sanoisin, että jos ne nostaisi vaikka 5 kiloa painorajaa, se ei menisi pituiksi, ei ne fysiikat menisi pieleen. Mä sanoin, että niiden pitäisi nostaa sitä pikkusen lisää. Ja niillä olisi mahdollisuuksia täyttää sitä freimiä enemmän. En mä usko, että se 5 kiloa sitä mahaa alkaisi niin kuin kasvattaa, tiedätkö? Ne saisi just sinne sitä hartialinjaa, latissimus dorsis, sweepia lisää, sitä X-freimiä tulisi vielä enemmän, että saataisiin vielä niin kuin siistimpi laji siitä. Mä sanoin, että siinä vaiheessa se voisi olla aika makea, että se tuo 5 kiloa tuohon fysiikkaan. Miettikää Chris Bumsteadin 5 kiloa lisää. Kyllä se on niin kuin box, niin kuin okei, okay, wow. Niin kuin. Se voisi olla semmoinen, niin kuin, mutta... Kyllä mä veikkaan, että se menee jossain vaiheessa Bumsteadillakin, se menee siihen, siis tosi moni. Ne on jonkun aikaa, ne jaksaa ne tietyt vuodet, ja sitten se jossain kohti kääntyy siihen, että se ihan salee jossain vaiheessa siirtyy sinne massahirmujen joukkoon. Että se nyt vielä pari vuotta tässä saattaa vähän sinnitellä ja katsoa ja mennä tuossa noin, ja sitten se voi olla, että nää, fuck it, mennään itsekin niin kuin. Mutta tiedätkö mitä, mä just kuuntelin jotain podcastia, missä Ian Valerie, eli sen vanha valmentaja, sen Chris Bumsteadin... hetkonen, miten se menee, se, anyways, no perhettä, niin se Ian sanoi jossain, että ei kyse ole siitä, etteikö Chris Bumstead yrittäisi olla mahdollisimman iso, kyllä se yrittää kasvattaa itseään koko ajan, se ei vaan pysty kasvaa sen iso, okei, se ei ehkä käytä IGF-ää, insuliineja, niin kuin samalla tavalla kuin kehonrakentajat ainakaan, mutta mä luulen, että se ei niinku treenaa löysästi, että no emme yritä kasvaa tässä, että se ei ole vaan kasvanut siihen pisteeseen. Mutta mä veikkaan, että mä oon ymmärtänyt, että se käyttää aika hillitysti noita lääkeaineita, niin kuin oikeasti noita niin kuin myrkkyjä ja sun muita, mitä mä oon ymmärtänyt, että se ei käytä mitään ihan mielettömiä määriä. Että se siinä on varmaa, että se kasvu on oikeasti, se ei ole semmoista niin kuin räjähtävällä nousulla, vaan silloin oikeasti se kasvu on sellaista maltillista, kun oikeasti katsoo vuosia takaperin, mikä se sen kehitys on ollut. Eihän se ole mitään ihan järkyttävän nopeat vauhtia se liha kasvanut, että siinä on oikeasti mennyt niin kuin vuosia, kun se on kehittynyt niin kuin koko aika. Että se on silleen tasaiseen tahtiin kehittynyt, kun taas noin muita kuin vertaa, niin ne on ihan räjähtänyt. Mun frendi just heitti siitä Bumsteadista, se heitti niitä vertailujuttuja, sanoi Chigaa, että hän ei ainakaan usko, että tuolla on hirveästi mennyt myrkkyjä, kun katsoo tuota oikeasti kehitystä vuosi vuodelta. Että kun se ei ole tosta mitenkään ihan hirveällä vauhdilla niin kuin räjähtänyt, vaan että se on sellaista
niin kuin rauhallista nousua ollut. No ja sitten toinen, mikä siinä pistää silmään, jos ne vähänkin pitäisi paikkaansa, on se, että eihän se syö hirveästi. Mm. Joo, siis se kalorin määrällisesti, jos se meidän, niin. Eli tavallaan, jos nuo kaksi yhdistetään sitten, niin että vaikka se myrkyttäisikin enemmän, mutta jos se syö 3300-400, niin ei se siltikään kasva mielettömästi sillä. Mm, kyllä. Että se on yksi semmoinen, että sillä se on itse asiassa syö minusta yllättävän vähän siihen, sen nähen, kun sehän jakaa niitä maideita aina dietilläkin, että minkä näköinen se on, minkä kokoinen se on, niin yllättävän vähän syö. Mm. Oisin luullut, että enemmän menee. Mutta en mä tee Dorian syö 3 000 kisadietillä about. Tai se on se alhaisin, mihin se meni 3000, että varmaan just ne viimeiset viikot, että offilla tasolla yli 6. Joo. Mutta sekin on huuria, siis kun se mä oikeasti Dorianin kanssa jutellut, niin kun, ei se puhu paskaa mulle, ja mä tiedän, miten lääkkeet se on ja kuinka paljon. Niin herra jestas, kyllä mä sanon, että mä vedän paljon enemmän kuin Dorian oikein vetänyt, tiedätkö, niin kun, että en tiedä, että onko se lääkkeiden teho tippunut vai onko se vain geneettinen friikki, ottaako sen keho paremmin vastaan niitä, mutta ei ne jumalauta ollut isoja määriä. Ehkä niin kuin, no mitä siellä on ollut? Siellä oli testo ihan maksimissaan tonnissa, mutta yleensä 7,50. Parabola niin 76 milligrammasia meni 3. Sitten siellä saattoi olla jotain masteroni kisadietin lopulla pikkusen. Ja sitten siellä on joku oraalinen yleensä 8 weeks out. Ja se on sitten ehkä joku anavar 60 milligrammaa, 40 milligrammaa päivässä. Niin kuin, ei toi niinku, se on niinku saljonne kuuri, saatana. Sitten sille ei mennyt, mä katsoin joskus jonkun haastattelun siitä, missä kertoo sen kasvun käyttöönkin. Mm. Mitä se kertoi, niin kuin, se käytti silloin joskus sitä kasvua, se käytti oikeasti ihan helvetin pieniä määriä sitä, ja se kasvo. Niin kuin. Mä ymmärrän, että se puhui jossain haastattelussa joskus, että se käytti jotain 3,3 yksikköä niin kuin oikeasti 4, päivää kohden. Niin. Ja mä huomasin, että se silloin itse, kun käytti 3,3-4, niin se riitti mulle ihan mainiosti. Mä kasvoin tasaiseen tahtiin, ja sitten kun mä kuuntelin jotain, kun joku sanoi, että ei, lyö 12, lyöt oikeasti 15 tai parikymmentä, kasvatti ihan siitä. Minkä vitun takia? Vittu, mä olin 3,3-4. Lompakko ei riitä kyllä siihen. Niin, kyllä, kyllä. Hei, millainen lompakko teillä on? Tästä tuli kysyä, koska mä käytän semmoista minilompakkoa, tietääks, missä mulla lompakko oikein on? Onko teillä vielä sellainen niin iso lompakko? Mulla on, tällainen, tietääks te? Mulla on ihan perus semmoinen nahkalompakko. Se on mulla, on semmoinen perus. Näin. Ei ole tuommoista minilompakkoa. Käytättekö te käteistä paljon? Eihän sitä liiku enää missään. Mä käytän paljon. Mulla ole... mä varsinkin ovihommia kun teki. Niin varsinkin kun sieltä pyörii tippejä sun muita, niin kyllä mä silloin mä käytin aika paljon käteistä. Mut en mä silleen muuten, mut kyllä mulla on kyllä lakkaristakin löytötavaroista, niin tuli tällainen itsellä, oli korttikotelo mukaan. Tulee kukaan hakenut, niin se meni Tuomo tasku. Se on ihan niinku, että sitä käteistähän ei oteta enää edes vastaan joka paikasta. Helsingissäkin on ravintoloita esimerkiksi, että siellä ei käy käteinen, siellä lukee kassalla. Että ei otetaisi käteistä vastaan, että onhan sen käyttö tosi paljon niin kuin ylipäätänsä vähentynyt. Tosi on paljon salilla pyörii ja vuosia. Versus vaikka silloin, kun itsellä oli sali Rovaniemellä, niin suurin osa maksoi aina käteisellä. Mutta nyt taas sitten, kun eri saleilla on töissä ollut ja näin, niin tai käynyt ohjaamassa, niin ainahan se on, kun siinä tiskillä vaikka ottaa asiakasta, ei kelläkään ole käteistä. Ei sitä käytetä. No, tämä Brasiliassa. Miten onko se muualla? Täällä sitä on ainakin vielä aika paljon, kun täällä on tosi paljon tommosia torikauppoja ja sun muita, missä käydään ostaa vihanneksia tai halpoja tuotteita, että se on niin 50%. Vitsi, kun Tuomaksella aukesi ovi tuolla takata, niin mä menisin katsoa omaa ovea, tiedätkö? Tämä tuli kaveri. Se, on, se ei pysty olleen tuolla, jos mie en ole paikalla. Oi. Minkä sikäinen hän on? Se on 8. Noin. 8. Okay. Mutta on sitten hauska Kreikassa. Oletteko käynyt? Joo. Mä oon käynyt ihan skidinä. Joo, no. Milloin me nyt oltiin? No, me oltiin viime vuonna, sitten kun oltiin Annan kanssa muutama vuosi sitten. Siellä taas sieltä pystyi maksamaan kortilla, vaikka haluaisin. Siellä on niin joka paikassa niin autovuokraamaan ja kirjoitat viralliset paperit ja sitten sulla on se kortti. Niin se olisi käteistä. Aivan sama, mihin siellä menet. Se on se.
ei niinku ai se on vieläkin se pitävä... niinku vieläkin näköjään. Joo. Joo, että ei se ole ihme, että sinne pitää vähän avustuspaketteja lyö välillä, että Suomen maasta menee. Siellä ei kukaan maksa varmaan veroja. Joo. Kyllä mulkeen oli, täällä itse asiassa oli yksi semmoinen tilanne, että olisi jotain mehua jostain kojusta, niin ei ole korttikonetta. Täällä on pakko olla useasti käteistä. Joskus meillä oli ongelmi, kun käytiin Suomi-kortti, ne ei toiminut välillä. Pankkikin laittoi meidät kiinni joskus kaksi kertaa mun kortin, kun ne luuli, että sitä on niin kuin joku on kaapannut sen kortin, kun yhtäkkiä käytettiin Brasiliassa sitä. Niin, kohdalla. Niin. Tosi riesa. Nyt meillä on kaikki Brasilian pakit sun muut, niin tosi helppoa tuon hoito. Sekä helppoa. Yes, se on hyvä. Mites Tuomas, mulla on kysymys, mitä mieltä Tuomas on tankkauksista tai refeedeistä dietillä? Niin kuin, kuinka useasti sä täytät ihmisen niin kuin sillä, että saa glykogeenivarastot oikeasti täyteen? Kuinka oleellisena sä pidät sitä, niin kuin, sanotaan vaikka, että kisadietissä, sanotaan, että sulla on vaikka valmennetta, vaikka menisi kisaamaan. Niin kuinka pidät sitä, kuinka pitkään semmoisena, koska yleensä sä pidetään sitä vähän tyhjänä, että se rasva palaa, että se voi olla koko ajan täynnä, koska he se, you know, se on koko ajan pienessä semmoisessa tyhjennyksessä, mutta kuinka usein ja kuinka tärkeänä sä pidät sitä, että sä täytät sen? Se riippuu monesta tekijästä ja se riippuu sukupuolesta, rasvaprosentista, lihasmassasta. Yleensä naisilla pitempi dietti hormonitoiminnan takia, niillä pitää piettää enemmän lepoa, enemmän päiviä, että jos ne haluaa pettää niin kuin sillä lailla lajinomaisesti kireäksi, riippuu lajista tietenkin. Ja lihasmassan kannalta taas se taas tietenkin, että kuinka kireäsi olet ja kuinka valmis olet ennen kisoja. Että jos alat olemaan niin kuin valmis 5 viikkoa ennen kisoja, niin sitä pitää vähän syödä. Se riippuu, että kyllähän niillä on merkitystä ja tuota, sitten yleensä riippuu taas vähän, että mikä se tarve on, niin se voi olla fysiologinen tai psyykkinen. Eli tiedätkö, että niin kuin rasvaprosentti ja kunnon puolesta ei olisi välttämättä vielä asiaa tankata, mutta se ihminen kokee sen niin tärkeäksi ja sen kortisoli tippuu ja siinä tulee vitun hyvä fiilis ja saa siitä virtaa taas jatkaa diettiä, kun se saa syödä jotain vähän ekstraa resurssibuffetissa, mikä ikinä se kelläkin onkin. Eli sekin on vähän se, että sitä voi käyttää, vaikka sille ei olisi fysiologista tarvetta. Mulla on toi mutta pari... kyllä minä pidän sen, että pidän tärkeänä. Joo. Pidän tärkeänä, kyllä. Mulla on yksi valmennettava tällä hetkellä, jolla alkoi kisapreppi tuossa just, ja sillä lähti sen keho polttaa tosi nopeasti rasvaa, että se paino hujahti aina 3 kiloa viikossa, box. Niin mä olen sitten aina sanonut, että äkkiä susibuffaan, syö, etkä vittu ole nössöilee. Meet sinne, sitten se saa sen 2 kiloa sitten takaisin, ja sitten taas romahtaa hirveän määrä. Että tota mä oon käyttänyt, mutta sitten yhden, minkä mä luultavasti teen silleen, että mä pistän sille lepojakson, tai niinku dietistä poistumisjakso, mikä on vaan silleen, että okei, nyt treenat vähän vähemmän, viikko tai kaksi, ja sitten nostaa riisin määrä, ja niinku voit ottaa joku cheat sille, mutta ei sille, että niinku aletaan syömään, mutta sillä tavalla, että se ei olla miinuksella hetken aikaa, että semmoinen, että antaa se hetken aika rauhoittua ja kortisolitasot passivoituu, mutta se, mitä mä oon tosi paljon käyttänyt itseni ja monen muuhun toki, on se, että tavallaan miksi me tankataan, niin se ideahan on se, että me syödään hiilihydraatteja, jotta meidän lihaksen glykogeenivarastot tulee täyteen. Ja me jaksetaan tästä treenata niillä, olla vahvempia näin. Sen sijaan, koska ongelma tankkauksessa, milloin ne epäonnistuu, on se, että sitä aletaan syömään, niin sitten vähän liikaa, ja sitten sä spillat yli. Ne varastot on täynnä, ja kaikki se, mikä tulee sieltä varastojen yli, menee sun rasvaan. Ja silloin sulla on insuliinit ihan katossa, koska sä syöt niin paljon sitä hiilaria, ja sä oot ollut muutenkin pitkään vähillä hiilareilla, niin sun haiman toiminta on tosi nopeata. Sä spillat yli, ja sulla on hirveät insuliinit koholla, ne tarrantuu tosi nopeasti rasvakudokseksi. Ja sit sä menetät sen tankkauksen takia yhden tai kaksi kokonaista diettiviikkoa, koska sä lihoit siitä, varsinkin jos syödään jotain ohi tai sokeria. Mutta sitä, mitä mä, koska se saattaa joskus aiheuttaa, sä oot syömään hiilaria, niin sit alkaa tekeekin mieliä, ja sit menee helposti myös, no tänään on tankkauspäivä, mä otan tuossa yhden pullan, no meni kaksi tai jotain, ja tosi monet kompastuu tähän. Tämä on hyvä tekniikka, mitä jokaisen kannattaa ehkä joskus testaa, jos sä dietat yksin ja sä et tiedä, kuinka paljon sä voit syödä vaikka tankkauspäivinä tai mitä ikinä, niin tee näin. Sen sijaan, että sä syöt enemmän, kuluta vähemmän ja syö saman verran, koska sä et enää kuluta, sä et enää poltista varastoa, joten se varasto alkaa täyttymään. Lepää, jos sulla on mahdollisuus, nuku 2 päivää, älä nouse sängystä, syö ne samat annokset,
sun keho palautuu, lepää, ja se kaikki ruoka, mitä sä käytät, se alkaa vaan varastoitumaan energiaksi tavallaan. Toki se vaatii sitä, että sun pitää olla hiilareita. Mutta tää on auttanut tosi monesti mulla dietillä, sillä kun mä oon ollut sellainen niin kuin väsynyt lenkkari painaa. Sitten lepää, se lepo tietysti palauttaa, mutta ei vaan liiku. Et liiku sitten sängystä 40-50 tuntia, syöt vaan sitä edelleen sitä samaa riisiä, ja käyt siinä välissä paskalla vaan, makaat vaan. Niin se on niinku tosi varma tyyli, että sä et pilaa sitä diettiä. Yleensä se kunto menee myös aika paljon eteenpäin, koska just niin kuin Tuomas sanoi, että sä oot laskenut stressihormonitasoja, johon se lepääminen nimenomaan jeesaa ja tulehdustiloja. Niin toi on tosi hyvä keino, jos ne tankkaukset menee yli jollain. Et älä syö hirveästi sen enempää, oot vaan niinku liikkumatta, kuluta vähemmän. Mutta jos se toki pitää onnistua arkeen silloin. Mä oon huomannut nyt täällä karnivoren ruokavaliolla sen, että mulla on mennyt reenit niin helvetin voimakkaasti niin kuin perille, että mulla on oikeasti riittänyt 3 kertaa viikkoa jopa reenit. Mä vedän ne niin perille, niin ne reenit. Ja mä oon saattanut pitää 4, jopa 5 lepopäivää. Että mä oon oikeasti syönyt hyvin ja levännyt ja nesteyttänyt itteeni. Ja niin kuin nyt tässä justiin tänä aamuna, niin olin silleen, katsoin omaa kondistit, oli silleen, että pitäisiköhän sitä mennä reenaamaan, että vittu, mitä vittu tässä on tapahtunut, niin kuin, että on vaan niin kuin kroppa vaan tiivistynyt ja näyttää vaan niin kuin paremmalta ja tälleen näin. Että mä huomaan, että mun keho nykyään tarvii, ainakin niin kuin täällä ruokavaliolla, niin tarvii paljon enemmän sitä lepoa. Ja ennen mulla on ollut se, että niin kuin on silleen, että ei, vittu, 2 päivää on ihan liikaa tyyli, että on pakko niin kuin päästä jo reenaamaan. Nykyään niin kuin on silleen niin, että ei vittu, mä jaksan mennä salille. Sitten vaan niin kuin on silleen, niin sitten tulee joku 4-5 päivää, että nyt on oikeasti pakko niin kuin mennä sinne salille. Saattaa olla vieläkin edellisistä reeneistä, saattaa olla vähän kipeänä niin kuin lihakset. Mutta kyllä mä huomaan, että tämä karnivore on kyllä siinä määrin aika raju niin kuin ruokavalio, että niin kuin, että ja reeneistä palautuu aivan eri tavalla, vaikka sä syötkin isoja määriä proteiinia ja se sun oikeasti energia tulee siitä proteiinista ja rasvasta. Okei, tää on hyvä. Mä haluan kuulla Tuomo. Vitsi, mä oon niin huono nimessä. Tuomaksen mielipiteen karnivorasta. Miten mieltä sä oot? Olen testannut itse. Okei. Ja mulla oli mielenkiintoinen. Kerro mulle vähän, miten sä sen toteutit. Mä haluan tietää, että mä pysyn käymään. Eli käytännössä me tilasin, se on semmoinen valmentaja, joka tekee Pakuskin kanssa, sillä on Pakuskin kanssa semmoinen ketovalmennus, se on, en nyt muista minkään nimi se on, mutta se on semmoinen jenkeä semmoinen ketospesialisti, niin sillä, se on semmoinen karnivore, sillä on Instagramissa sivut ja sillä on se koko perhe on, sillä on 2 lasta, pientä lasta, ne on kaikki karnivoreja ollut vuosia ja ketoa. Ja minä siis otin vaan semmoisen projektin, muistaakseni 2019, että vetelen kesäksi rasvat pois. Minä otin verikokkeet luonnollisesti ennen ja jälkeen, niin kuin aina teen. Pääsääntöisesti siinä oli tietty suhde, niin kuin kovat rasvat, hyvät rasvat, helvetisti tietenkin jauhelihaa, pihviä, avokaadoa, öljyjä. Mulla on aina se, että kun olen tehnyt ketoja aikaisemminkin, niin treenimäärällisyys, just niin kuin Tuomollakin, niin kuitenkin keho käyttää salilla ensisijaisesti hiilihydraattia, kunnes varsinkin paitsi ne, jotka on ketoillut paljon ja pääsee siihen syvään ketoon niin kuin tyyliin 3 päivässä näin, ja, niin ne pystyy vetämään normaaleja treenejä. Itsellä oli se, ehkä se 4-5 minuuttia niin ihan maksimi. Sen jälkeen niin tehot laski alaspäin. Ja toimi helvetin hyvin, olin virkeämpi kuin hiilihydraattien kanssa. Veriarvot parani, vasten joka ikistä suomalainen lääkäriä, mitkä mediassa sanoo, että ei saa tehdä. Ja punainen lihahan on nykyään tietenkin saatanasta nykyään sekin. Niin on. Niin se oli omalla kohdalla tosi hyvä. Mistä kohtaa saatana, onko se sitä niinku reittä vai? Olisiko se T-loopi? Mutta minä olen henkilökohtaisesti just se, että minä dikkaan kokeilla ja joillekin, jos tykkää valmennettavat käyttää jotain ja kokeilla, niin minä joo. Mutta minä aina lähden siitä sitten, että onko se mulle esimerkiksi loppuelämän asetus? Ei. En minä voi loppuelämällä syömättä hiilihydraattia. Yleensä aina, jos mennään ääripäin, että on se karnivore, on se vege, niin yleensä jossakin kohtaa se vaan niillä ihmisillä loppuu, koska loppuelämän asetus ei ole. Sitten semmoiset, jotka on kauan, mulla on Rovaniemellä yksi tuttu mies, joka on ollut 7 vuotta ketolla, niin sillä on just sillä lailla, että sillä on muistaakseni kerran kuussa vai 6 viikon välein, niin se on 2 päivää, että se vetää hiilihydraattia aivan saatanasti. Sitten se tekee noilla ketotikuilla ja muilla niitä, että milloin sen keho on ketosissa.
niin tuota, sillä taas se menee todella nopeaa se keho sinne ketoosiin. Ja sitten se tavallaan se hiilihydraattiraja sinkuu niillä ihmisillä. Eli mulla se esimerkiksi nyt varmaan on tosi matala, pitää syödä tosi vähän hiilihydraatteja, että me on ketoosissa, mutta niillä joillakin ihmisillä se määrä nousee, että ne pystyy syömään enemmän hiilihydraatteja, mutta ne keho on silti ketoosissa. Mä luulen, että mulla on toi. Taas. Mulla on just toi tällä hetkellä. Mä syön joka toinen päivä hiilareita, joka toinen päivä. Tänään mulla on hiilaripäivä. Mä syön joka annoksella niin kuin joku 100 grammaa hiilaria, about. Ja mulla on 500 erikä, noin 500 grammaa. Okei, ei se mun kokoiselle vielä mitään. Mutta mulla on joka toinen päivä tyhjä. Ja sitten mä teen kardiotreeni ja aineet sen päälle, rasvan poltteet. Se on ihan tyhjä. Sitten tuntuu vaan, että mä saan just ladattua treeniä varten. Ja treenin jälkeenkin myös hiilaria. Seuraavan aamun mä oon ihan flätti jo. Mä oon ihan ketosis. Ei todellakaan verensokeriheittelyt tai mitään. Että se on mennyt tosi passivoitu. Mulla on nyt se, että mun joka toinen päivä mulla on ruokavalio on kananmunia raakana, omega 3 kananmunia. En tiedä, miten ne vittu valmistaa, mutta enemmän ei. Sekä raakaa maksaa. Ja mä syön sen 2 kertaa päivässä. Ja sitten mulla on punaista lihaa, jota mä syön 2 kertaa päivässä. Ja sitten yhden vedätkö sitä punaista lihaa jo raakana, vai vedätkö sen ihan? Ei, kun mä haluan tietää, mistä tulee. Kato, se voi olla vähän riski, jos ei niin kuin... Niin. Ja sitten mulla on oliiviöljy sen protskushekin kanssa. Toi on mun ruokavalio joka toinen päivä. Ja sitten toinen päivä on sitten taas, että rasvaa juuri ollenkaan, hiilari vaan ja helppoja proteiinilähteet, ei tule punaista lihaa välttämättä, että se on sitten kalaa, kanaa, valkuaisia, protskujuoma tyylillä. Mutta mä treenaan siis joka toinen päivä, niin se on joka treenipäivinä hiilareita, ja joku sanoo, suurin osa sun energiasta tulee edellisen päivän syömisestä. Vittu, no joo, mutta tässä vaiheessa se mun keho vaan imee ja se vaan täyttyy, että mä en tarvitse syödä edellisen päivän, mä täytän sen nopeasti ja sitten taas menee tyhjäksi tavallaan. Mutta toi on toiminut mulle tosi hyvin nyt ainakin. Et... Mulla on jännä tää ruokavalio siinä, että kun mä tein itselleni tuossa noin niin kuin useamman päivän hiilaritankkauksen, niin saman tien, mä en tiedä johtuuko se tästä, niin kun mulla on tää harvinainen ihosairaushomma, johtuuko se siitä vai mistä, koska sen kanssa täytyy olla kans ihan saatanan tarkka, mitä periaatteessa pistää suuhun ja tälleen. Niin tietyt hiilarit, mitä mä käytän, niin mä oon huomannut, että mulla on esimerkiksi sellainen, että mulla saattaa tulla niin kuin vittu haavoja kehoa. Esimerkiksi mulla saattaa aukea niin kuin mun jalasta niin kuin varpaista niin kuin oikeasti iho tai käsistä tai tälleen näin. Ja nyt kun mä oon ollut karnivorella, niin mulla ei ole tätä ongelmaa ollenkaan. Ja saman tien kun mä nyt tässä niin kuin 3 päivää, kun mä tankkasin hiilareita, saman tien tuli kaikki vittu, niin kuin alkoi särkeä joka paikkaa ja sitten oikeasti niin kuin tuntui, että alkoi menee haavoille taas niin kuin keho ja kaikki. Mä olet, ei vittu, en mä pysty olemaan täällä, niin kuin, että mua tuntuu, että mua alkoi niin kuin ihoa käymään se hiilari. Onko se gluteeni vai mikä se? Mikä se? Ei se varmaan niin kuin... Ei se varmaan... No, mä en tiedä. Niin. Mä en tiedä, siis tää on vittu, tää on niin erikoinen, mua ärsyttää, että niin kuin tähän ihosairauteen ei ole kuin harvas lääkäri perehtynyt. Ja joskus ennen mun broidin kuolemaa pidettiin joku luento Keravalla, mihin mua vituttaa, että mä en itse päässyt silloin siihen luentoon, niin pidettiin tästä ihosairaudesta. Mutta harvas lääkäri tietää, mikä on morbus darrier. Niin kun, et, niin sitä ei ole lähdetty tutkimaan, siihen ei ole mitään lääkitystä. Tai on jo vahva A-vitamiini, mutta kun siitäkään ei ole täysiä takeita, että se auttaa siihen sairauteen. Että niin et se saattaa jopa pahentaa, että se saattaa jopa kuivattaa tosi pahaksi niin ihon, ja sitten sä et saa olla auringon lähellä ollenkaan, koska se on niin voimakas se A-vitamiinin saanti, että sulla vaan keho niin kirjaimellisesti kuivuu ja palaa siinä auringossa. Miten, et, niin kun, miten sinä, oliko sinä, oletko huomannut mitään, onko Tuomaksella, onko sinulla mitään iho-ongelmia ollut? Mulla ei ole ollut ikinä. Joo, ei mullakaan. Ei, mutta minä vasta itse asiassa luin tuota, just sama, ei ole sama sairaus, mutta siis luin pari päivää sitten Facebookissa tämmöisen, joka oli siirtynyt karnivorelle, niin se sanoi, että 2 viikon jälkeen kaikki iho-ongelmat, mitä hän on ollut, niin lähti vittuun. Kyllä. Kyllähän se siis... niin kuin, aika monilla on se, niin kuin, onko se vilja, joidenkin jenkkilääkäreiden mukaan, tietenkin on aina, että näilläkin on mielipiteet, joku jenkkilääkäreiden mukaan, mistä minä katsoin, jos on joku liven, niin oli jokaisella maailman ihmisellä on niin kuin viljallergia joissain määrin. Joillakin se näyttäytyy pahemmin, mutta kaikilla se olisi niin kuin vähän. Se on ihan mielenkiintoista, mutta siis, että joillakin se näyttäytyy tuolla. Mutta se on aika jännä noissa, että aika monella se on se, että kun se
ei tapahdu mitään, jos proteiini jättää pois tai rasvat, mutta kun hiilihydraatti jää pois, niin silloin se kertoo siitä, että siellä on joku yksinkertaisesti. On, ja mä huomaan itselläni, että mulla on nykyään niin kuin tosi monet hiilarin lähteet ja jopa tietyt makeutusaineet aiheuttaa. Tähän mä olin just menossa, että onko se välttämättä se hiilari, vai onko se sitten, että kun sä niin suppeutat sun ruokavalion, niin siellä jää monia lisäaineita, paskojen myrkkyjä, happamuusaineita ja kaikkia niitä jää pois. Kaikki ne TKD sun muita niin. Niin jää. Onko siellä ne, jotka tekee aiheuttaneet tavallaan kaikennäköisiä sairauksia? Koska siitähän on paljon, että ne on. Ja puhutaan tälleen, että jos sä vaikka söisit normaalisti bodausruokaa ja näin, mutta sitten kerran viikkoon sä otat jonkun saatanan Pop-Tart-patukan, en tiedä, Tuomas varmaan tietää, mikä on Pop-Tart, mutta semmoinen niin joku välipala keksin tai tällaisen. Mutta se on ihan täynnä kaikkea paskaa, tiedätkö, sä katsot. Niin kuin, sitten se voi olla, että se riittää, että se kerran viikkoon laitat sun kehoon jotain ton tyylistä, ja sitten se aiheuttaa niitä siellä. Mun on pakko nyt laittaa valo tänne, vittu, mä alan näyttää ihan mustalaiselta. Tuo oli muuten hyvä pointti. Jenkeissä, esimerkiksi meillähän on täällä Suomessa ja niin kuin se esimerkiksi kana, niin on, vaikka se ei tuosta luomua, niin se on hyvää laatusta. Mutta Jenkeissähän on taas se lainsäädäntö hyvin erilainen. Eli jos sulla on ei-luomutuotetta, niin siinä saa sikiövaiheessa laittaa antibiootteja ja hormoneita, että se kasvaa mahdollisimman nopeaa ja se ei tule sairaaksi. Ja mihin se imeytyy sitten, kun sinä... Niin. Eli sen takia niin kuin siellä on helvetisti niitä orgaanisia marketeja, ne on lisääntynyt ihan törkeästi. Ja silloin kun mä olin siellä Pakuskin koulutuksessa, niin ne puhuu siitä, en muista, se näytti meille siis liittyen, meillä, mihin liian se meni se aihe, mutta se, meillä meni semmoiseen, mistä mullakin on se kirja, joka kertoo niin kuin nykyajan estrogeeniongelmasta, mikä on tullut lähinnä sen jälkeen, kun muovituotteet on lisääntynyt ja tietyt muut tuotteet, niin kuinka paljon on niin kuin naisilla rintasyöpä lähtenyt yhtä aikaa kasvamaan, kun kaikki kemikaalit ja muut, mistä keho muuttaa ne estrogeeniksi, on lisääntynyt, niin ne on tehnyt jos niitä tutkimuksia Jenkkien niin kuin vesijohtovesistä, niin kuin eri osavaltioissa, sammakkotestejä. Joo, niin siinä oli siis semmoinen yhdessä, en muista mikä osavaltio se oli, mutta Pakulki sanoi just, että jos hänen pitäisi vihamiehelle sanoa, päättää yksi homma, niin hän sanoi sille, että juo litra tuota vettä, mitä tulee hanasta. Niin sen sammakkokokeen päätteeksi sen miessammakon geeniperimä muistutti enemmän naissammakkoa kuin miessammakkoa. Eli se vesijohtovesi oli niin vitun täynnä kemikaaleja, jotka keho muunsi estrogeeniksi. Eli se on ihan hullu, kuinka, miten siellä on ihan roskaa se. Jotkut juo sitä. Mä oon kuullut noista kans juttuun. Mä en muista, miten se meni, mutta jossain osavaltiossa just oli, että se juomavesi niin kuin on juomakelpoista, mutta ei sitten oikeasti kuitenkaan. Ja toista tuli juttu mieleenkin, että toi on just se yksi syy, kun me puhuttiin tuosta lihasta ja nyt veestä, niin mun tavallaan haavetavoite oli se, että mulla olisi joku oma maatila ja siellä on kaivo, missä se vesi tulee. Se on mun oma vettä, mikä tulee maasta. Tämä Brasiliassa on hirveästi maan alla vettä. Brasiliassa ei ole vesiongelma todellakaan. Tämä on, varmaan arvokkain maa 30 vuoden jälkeen, kun maasta loppuu juomavesi. Brasilia halutaan vallata sitten, koska tämä on niin kuin vesilähde. Ja. Mutta siellä kylkee omat lihat. Sitten sä tiedät tasan tarkkaan, mistä sun lihas tulee, tiedät sä. Tämä ehkä toimisi paremmin vielä sitten, kun mä hyppään kilpakerrokaluksessa pois, eikä sitä lihaa syödä niin helvetisti. Mutta sitten se, niin kuin, tiedät sä, omat lehmät tai härät tuolla ja omat vedet ja sähkötaurinkopaneeleista, niin vähän niin se on aika goals mun mielestä. Sitten sä myös tiedät siitä koko ajan, mitä sä laitat itseäsi siinä. Se on totta. Että se on EU-maissa käsittääkseni on aika korkealla se kriteeri, että ei saa käyttää tiettyjä lääkeaineita antibiootteja naudassa ja tehotuotannossa eikä kanoille ja muille, mutta sitten just, jos en ihan väärin muista, niin jossakin kohtaa ainakin Espanjassa oli, että siellä saa olla ihan mitä tahansa, millä se niin kuin just ne antibiootit ja hormonit, mitä saa ihan sikiövaiheessa laittaa, että saa mahdollisimman isoksi ja terveeksi ikään kuin. Ja sitten jos miettii, että siellä podaarit ostaa sitä ja syö kiloon päivässä, niin kyllä saatana jotakin tulla jossakin kohtaa huonolla määrällä. Tässä on muuten, mennään lisäravinteisiin seuraavaksi. Mä luulen, että Tuomaksella saattaa olla jotain hyvää tähän.
Kuinka paljon sä tiedät sellaisia niin kuin lisäravinteita, A, mistä ihmisten pitäisi pysyä kaukana erossa, B, lisäravinteet, joissa voidaan kusettaa todella paljon ihmisiä, ja C, kuinka paljon niihin voi luottaa. Koska mä voin sanoa sen, että täällä Brasiliassa, jos siinä lukee, että se on proteiini, se ei todellakaan tarkoita, että siinä on proteiini. Jos sä haluat varmakselta jotain, niin amerikkalainen brändi. Toivoen sen, ettei sitä ole feikattu, koska niitäkin tehdään, ne feikataan lisäravinteet täältä. Omiin paketteihin ja toisen brändin myydään kalleen. Tätäkin on siis. Eli onko sulla... Googlettakaa, olisikohan se amino acid peaking tai protein, tai joku vastaava, biotech. Juurikin jenkkiläinen jättifirma on tuomittu miljoonien eurojen sakkoihin, koska siellä on täyteen aina jotain paskaa, joka on proteiinin joku osa, tai edes lasketa proteiiniksi. Eli niitä on myös isoilla lafkoilla. En muista, mikä tämä nimi on tälle, mitä ne siinä harrasti, mutta se oli muistaakseni 2-3 miljoonan dollarin sakko. Ja tuo onkin sitten mielenkiintoinen aihe, että minun käsittääkseni on myös maakohtaista se, että mikä on se prosentti, mitä siinä pitää olla sitä tuotetta, jotta siellä saat myydä sen sinä tuotteena. Eli siinäkin on maakohtaisia eroja käsittääkseni. Ja löytyykö? En, vittu. Mulla tulee vaan covid-juttuja täällä nyt jotenkin. Siis biotech, okay. Kertoinko mä väärin? Mulla on biontech. Ootas. No niin, vittu, mulla on väärin kirjoitettu. Mulla on N siellä, niin se tuli koronahommia. Katsotaan. No nyt tulee näköjään aika paljon noita kaiken maailman oikeita lääkefirmoja. Mutta kaikki tietää biotech-merki, missä on ollut J. Cutleria. Joo. Niin sieltä hetkinen. Nyt löytyy. Tässä on tää lakipöytäkirjoja, voi läpi, mitä tässä on 100 sivua, ehkä mä menen tuohon tältä. En mä kyllä löykkuu tuon yhden. Joo. No, se on jollain, joo. En muista mikä se on. Onko se biotech USA? Onko se just se? Joo. Olisiko se just joo? Hei, eiks muuten Tuomas, tuossa tuli meidän toi Redcon One. Eiks ne myy jotain pro-hormoneja sen kanssa, niin kuin mitä vittu? Mun mielestä biotechilläkin on joku merkki, samantyylinen tommonen merkki, mikä myy hormoneja. Okei. Muistaakseni on ollut joskus. Mutta tosiaan se on niissä lisäravinteissa vähän, että niin kuin Suomessa ja muualla, en tiedä miten se maakohtaisesti menee, mutta se, että jos siinä on tietty prosentti, jotta siellä saat myös sen vaikka D-vitamiinina, siinä ei tarvitse 100%, vaan tietty prosentti. Ja se on, että mikä se nyt sitten on. Ja sitten siinä on, jos esimerkiksi mietitään sen yhtä väliin paljon bodybuilding.comilta lisäravinteita, kunnes Englanti meni pois EU:sta ja tuli helvetilliset kaikki rahtikulut, mutta siellä on semmoinen merkki kuin Gates Nutrition, Kaket. Ja niillä lukee joka ikisessä purkissa, että pharmaceutical grade. Eli silloin, jos sinulla on semmoinen sertifikaatti, joka hieman maksaa, niin se tarkoittaa, että siinä purkissa pitää olla 96% sitä, mitä se sanoo. Sieltä saa muuten sitä sertifikaattia siihen. Ja tästä minä aina, niin kuin, tietenkin, se, miksi sitä lisäravinnelafkat ei käytä, on se, että se oikeasti maksaa, se nostaa purkin hintaa. Mutta mulla ei niin paljon mene sitä heraproteiinia, etteikö minä maksaisi siitä, versus se, että minä olen ihan varma, kun se tullut Kiinasta, tiedätkö. Ja se, että sitten kaikkihan mainostaa, että mulla on paras lisäravinne, tietenkin. Mutta sitten se, että se on, jos sulla ei ole sitä leimaa siinä, niin se on täys mysteeri, mitä se on. Mistä se on tullut? Onko se hyvä? Koska jos se on maailman laadukkain, niin ehkä miksi ne ihmiset ei maksa siitä, että se saa sen sertifikaatin siihen. Näitä on toki muillakin merkeillä, mutta Gates nyt tuli ensimmäisenä mieleen, koska mulla on vieläkin jotakin glutamiinia, jossa se luki, katoi just tänään sitä. Niin niissä on niitä laatueroja, totta kai niissä on. Mulla yksi lisäravinnekauppias hyvin, että voi aina miettiä sitä, että jos sulla on joku maailman tähti siellä kärjessä, sulla on muovipurkki, joka on aina kalliimpi kuin pussi, jos on helvetin siistit hologrammitarrat, ja siellä näet niiden mainoksia joka päivä, ja se herra maksaa 11,90 kiloa, niin sä voit miettiä, että onko se oikeasti laadukasta. Miten ne pystyy myymään sitä noin halvalla, jos niiden purkki ja pakkaukseen menee pelkästään niin paljon rahaa.
Tietenkin sitten se, että jos volyymi on aivan vittu valtava, niin sitten ne saattaa jääkin siitä jotain. Maksaako hieno etiketti, onko niin paljon? Aina enemmän kuin se, että sulla on pussi esimerkiksi. Mm, no joo, totta. Niin, ja sitten jos sä teet niitä 10 000 purkkia, niin sitten siinä tulee kerrointa jonkun verran. Kyllä muuten. Mutta se pointti oli just se vaan tavallaan, että jos niin kun, sulla on helvetin makeat purkit ja se mainos pyörii jossakin koko ajan, ja näet niiden maksettua markkinointia, niin miten niillä jää katetta, jos se purkki maksaa ulosmyynti 11,90, jos se on oikeasti maailman laadukkainta tavaraa. Menee ja tiedä. Ja sittenhän siinä on se, että joillakin on, ja isolla osalla varmaan onkin tosi laadukasta kamaa, ja ne ei vain halua maksaa siitä sertifikaatista välttämättä sitten sitä maksua. Niin ne vaan toivoo se, että asiakkaat uskoo heihin ja luottaa siihen tavallaan brändiin. Niin. Tuossa on muuten, kun puhuttiin noista arvoista, niin kun Suomessa nyt on aika turvallista, tai niin kuin sillä lailla niin varmempaa, että se on protskuusin purkissa, niin kuin näin. Mutta tällaisen mä kuulin, en tiedä pitääkö paikkaansa, mulle vaan kerrottiin, että tämä henkilö sattuu tietää jonkin verran lisäravinteista, kun kauppaa niitä luultavasti suurimmalla osa kuuntelijoistakin. Niin, tämä kaveri sanoi mulle, että se on jotenkin laillista tehdä, että se on ollut proteiinia, niin ne ottaa jonkun yhden halvan aminohapon, sen halvimman mahdollisen, ja ne täyttää sitä proteiinin määrää sillä halvalla aminohapolla jotenkin, että sit se, niinku, et se on protskuu, mutta se ei olekaan ihan niinku, kuitenkaan mitä pitäisi olla, että ne saa niinku, täytettyä sitä, niinku, tavallaan ne laittaa halpaa aminohapoa sen sijaan, että laittaisi kun on isolaattia vaan. Tälleen pystyy... Minun mielestä niinku, tuo on just se... Tälleen pystyy sitä kiertämään jotenkin, niinku, musta aukko just niinku, lainsäädännöstä, jotenkin tälleen se meni. Joo, minusta tuo on just se, mistä se Biotech sai silloin joo. sen sakon. Okay. Eli ainakaan se silloin, joo, ja me on kuullut siis yöltä toiselta valmentajalta, niin se laittoi mulle joskus pari vuotta, kun me juteltiin näistä, niin laittoi pari jotakin muuta, mitä se oli löytänyt Googlesta, noita isoja lafkoja, jotka on saanut siitä kans sen sakon. Et ehkä se Jenkeissä ei ole silloin ollut ainakaan laillista, mutta niin joka maassa nyt on omat kiemurat. Että... Nehän saisikin hiljaiseksi, kun tekisi sen, kun viimeksi puhuttiin. Puhuttiinko me Allaniksi kanssa oli... kun puhuttiin, kun on tehty näitä hirveästi somea jaettu. Mä sanoin, meinasinkin just jakaa tuossa storyin, että toivottavasti kovin moni jonne ei mene tähän halpaa, että oikeasti, että ne katsoo nyt tätä videoa ja ne kuvittelee, että kun ostaa proteiinipöntön, niin sen proteiinipöntön mukana tulee siellä jauhon mukana ja joku treenipönttö tai testopönttö tai joku, kun nythän on tehty paljon näitä niin kuin jengi pelleilee, niin kuin, että ne kaivaa skuupilla proteiiniseikkeri, ja sitten sieltä tuleekin yhtäkkiä joku 10 miljoonaa. Ah, niin mekin olen nähnyt pari jossakin TikTokissa tai jossakin. Joo. Ylläreitä. In a perfect world. No. Se on ihan hauskaa kyllä. Mutta mitä muita lisäravinteita te tiedätte, tai jos vaikka kuuntelijoita nytten, jos sä haluat silleen niin kuin sanoa sille, että hei, jos ostatte lisäravinteita, niin kannattaa tsekkaa tämä, ja toinen on ehkä aika turha homma, ja tämä ei pidä paikkaansa. Tuleeko tällaisia syyt mieleen? Mutta mulla tulee yksi mieleen. Vihreä tee. Minun mielestäni... Vihreä tee. Älkää vittu ottako se, kun vihreä tee uutettahan on monessa. Ihan vitun maksatoksista. Ihan herveti nostaa maksaa ihan vitusti. Älkää vittu käyttäkö sitä. Mulla on ainut niin kuin oikeasti lisäravinne varmaan tällä hetkellä, mitä mä suosin. Mä en käytä mitään lisäravinteita oikeasti tällä hetkellä. Mulla ei mene edes monivitamiini, ei mitään. Niin oikeasti, jos mä jotain niin kuin suosisin, niin lohikäärmeen parta teetä. Giancloud. Mitä vittu? Mä ikinä kuullut siis... Lohella, joo, lohikala, sillä on parta, ja joo, mutta sitä kutsutaan, sitä kutsutaan. Sitten parra läpi, joo, sillä on, sillä on erikoinen nimi, mutta siis se on vuosisatoja toiminut niin kuin Kiinassa, se oli justiin, niin se on tutkitusti oikeasti pidentänyt elinikää. Siinä on niin jäätävä määrä kaikkia niin kuin antioksidantteja, kaikkea siinä teessä. Siinä on tunnettu kaikki mahdollinen. Sitä oikeasti, se oli yhdessä vaiheessa buumi Suomessakin. Että jengi oikeasti alkoi kasvattaa sitä täällä Suomessa, koska... Se markkinointi lähti oikeasti aika kovaa nousuun. Ja mäkin muistan, mä tilasin yhdessä T-kaupasta, se oli joku T-kilpikonna se kaupan nimi. Sieltä sai kaikki pakuriteet, kaikki ihan oikeasti kaikki hyvät teet. Mä hiifistelin teellä joskus aikanaan ihan sikana, tutkin niitä. Niin sitten se meni konkurssiin, olisiko tuli just joku korona-aika tai joku. Ja sitten mä mietin, mistä mä saan tätä teetä. Mä en saa tätä teetä enää mistään. Niin sitten tuli tuohon kauppakeskus Triplaa tähän meikäläisen vierelle, tähän Pasilaan. Niin sitten siihen tuli semmoinen T-kauppa, niin siellä myytiin sitä. Niin sitten mä aina välillä
välillä tota, niin se, siis se on oikeasti, se puhdistaa myös kehoa, että oikeasti kun vedät sen pari kuppia, niin sä saat oikeasti mennä tyhjentämään itsesi. Jaa, se ei ole tuttu. Mä hirveän vähän suosittelen lisäravinteita ihmisille. Riippuu ihmisestä, riippuu mitä tekee, mikä on tavoite, mutta ja mikä on tietenkin sitten se, että jos on no, hyvä herra, Suomessa kun asutaan, niin D-vitamiini, ehkä joku monivitamiini. Mikä on hyvä herra? Ja, kato, ihmiset, se on se, että kun tosi monesti saattaa olla herassa, vaikka sitten makeutuksena sokeria tai jopa rasvakin jossain, niin kun, tai sitten siellä saattaa olla isolaatin lisäksi konsentraatti, jolla sitä on taas täytetty ja myyty jonkinnäköisen proteiinikompleksina, se saattaa kirjoittaa isolaatti semmoinen, jättää sen konsentraatti kirjoittamatta, mutta se lukee kyllä pakkausselosteista, että sitten jos katsotaan pakkausselosteista, niin on. Yleensä sitten huomaatte sen, että siinä saattaa olla 30 pinnan isolaatti ja sitten loput konsentraatti, niin. Mutta periaatteessa sekin, että jos siitä ei sulle tule vatsaongelmia, niin mene sillä. Niin konsentraatilla. Jos se on muuten... proteiinista jos, ylipäätään, jos ei tule. Niin, tai siis konsentraatissa, kun on korkeampi laktoosipitoisuus, niin joillekin tulee vatsaongelmia. Niin sitten tavallaan, että jos ei tule, niin fine, ota sitä, mutta kunhan se on niin kuin silleen, ja se on monesti, me ei puhu monesti meidän tiimipäivillä niistä lisäravinteista ja siitä, että niin kuin, se ei minun, niin kuin, se ei käy minun järkeen. Se, että jos ihmiset, jotkut jopa tilaa ostaa, syö luomuruokaa, menee aika paljon rahaa siihen, ne elää kellon tarkasti bodimunkki kautta fitnesskupla-elämää, niin kuin, ja se on siinä skeneessä tosi vahvasti. Kaikki osa-alueet panostetaan viimeisen päälle. Ja sitten lisäravinteet on halvinta. Mistä minä saan halvinta? Niin tiedätkö, että miksi? Ethän siellä kaupaksakaan mene, että mikä on halvinta paskaa. Vaan siellä katsot vähän oikeasti, että mitä siinä purkissa on. Kato tuotesisältö, kato palautteita, kato vähän, niin kuin, tiedätkö, että miksi siinä kohtaa pitää niin kuin, sitten oikassa. Minä en ymmärrä sitä itse henkilökohtaisesti. Koska kuitenkin se loppujen lopuksi tietenkin se voi olla yksi syy, että lisäravinteiden käyttö on markkinoinnin takia noussut niin valtavasti, että siihen menee oikeasti varmaan rahaa niin paljon monilla. Mutta kun ne jättäisivät kaikki turha pois ja ostaisivat sitä jotakin, vaikka lähti siitä, että se on hyvä herra isolaatti vaikka, niin ei siihen mene niin paljon rahaa sitten kuitenkin. Se kestää aika kauan perusjampala semmoinen purkki. Niin kunhan kunhan se ei ole semmoista, niin kuin mäkin sanoin, että se on kerran päivässä niin kuin maksimissa otetaan se proteiini siitä sitten. Että... Niin. Ja, mutta kun se on sitten oikeasti se, niin kuin minä taisin Timolle sanoa viimeksi podcastissa, että on joskus tullut valmennettava, jolla joku, niin kuin, jonkun tämmöisen niin kuin proteiinilafkan kanssa joku alennusdiili tai lisäravinterafkan kanssa. Ja sitten kun on tuota tullut valmennuksia täytetty taustajatulomake ja sitten on pistänyt listan lisäravinteita, mitä käytän. Että kamaa vittu, tuossa on kaikki, mitä on markkinoilla. Että, niin kuin, se on vain, kun se on saanut sen alennuksen, se on ostanut niitä purkkeja vaan saatanasti. Josta päästään taas siihen minun lempiaiheeseen, että jos minä näen semmoisen listan jollakin, tai että se näyttää kotona kaappia, jossa on 30 eri purkkia, ja sitten minä keskustelen sen ihmisen kanssa, jos se vaikka hakee valmennuksesta, minä kysyn, että minkälainen ruokavalio on tällä hetkellä. Ei mulla ole ruokavalio. Okei, mitä jos poltat noita ravinteet? tai hautaa ne maahan, ja sitten kun sulla on ruokavalio ollut kunnossa puoli vuotta, niin kaivetaan pikkuhiljaa esille niitä. Että en nyt sano näin, mutta näin kärjistetysti, niin just se, että huomaa, että se markkinointi on purru aika paljon, kun porukka piettää siitä huolta enemmän, niin ei edes tiedä paljon, kun ne syö. Toi on sama asia, niin kuin vittu, vaikka esimerkiksi se vittu kreatiini, mikä nyt on pahin vitsi tässä kenessä, niin kuin, että joskus laittaa valmennettavalle niin kuin ohjelmat, niin sit, jos tulee kysymys, että miksei mulla ole kreatiiniä, niin kuin, no sen takia, kun nyt opetellaan aluksi vain syömään ja juomaan mittaamaan vaikka ne suolat, lähdetäänkö siitä sen nestetyksen suhteen, niin kuin, että sekin on vähän vitsi. Mä sanon sen kyllä, että nuorena mulla oli kaikki lisäravinteet. Mä laitoin kaiken mun rahan lisäravinteisiin ja se videopuhelu heitä soitteli jollekin pro-keurakentajille ja sai kysellä niiltä neuvoja, mutta mä söin ruokavalion mukaisesti kyllä, mutta mä olin vaan koko ajan sellainen, että miten mä treenaan, mä nukun, mä syön, miten mä pystyn vielä enemmän panostamaan tähän lajiin, kun mä panostan kaikilla osa-alueilla. No siis mä menin töihin, että mä saan rahaa, että mä voin ostaa lisäravinteita, tiedätkö, niin kuin, että se oli se mun ajatus. Nyt mulla on kaikki lisäravinteet, mulla on ihan, tiedätkö, semmoinen saatana arsenaali. Se oli mun ajatusmalli. Niin, kyllä, se oli itselläkin yhteen väliin silloin alussa, kun ei ollut tietoa hirveästi. Ei se mitään järkeä ollut, ei se mitään järkeä todellakaan ollut. Siis se oli ihan sairaasti itselläkin, muista, niin kuin,
friendikikkaa oltiin jossain samalla varastolla duunissa, niin tilattiin litti aina monella sadalla eurolla, ja sitten me oli oikeasti me oltiin rakennettu meidän sellaisiin varaston keräilyvaunuihin, niin omat shakeritelineet, kun me käytiin vähän väliin täyttää niitä shakereita, ollaan proteiinijuomilla, siis se oli ihan sairasta, ja sitten ihmetellään, kun vähän väliin ollaan paskalla, vittu, kun vatsa on ihan kuralla, ja ei niin kuin, mulla on nykyään kanssa, mulla tulee joku sanoa, että mikä on paras lisäravinen, mitä kannattaa vetää, tai tulee johonkin valmennukseen ja sitten sanoo lisäravinta, ja sitten mä oon silleen, että syö. Siis niin kuin mulla on se, että mä en niin kuin, mulla itsellään just niin kuin oikeastaan vitamiineista, niin varmaan se kaikkein tärkein, jos mä söisin vitamiini, että se olisi D-vitamiini oikeasti. Varmaan niin kuin ainoastaan se, että ei mulla jotenkin niin kuin, ei... C-täkin tuli joskus syötyä niin hirveät määrät, että nykyään tuntuu, että kun sitäkin syö, niin tuntuu, että se tekee enemmän hallaa keholle. Varsinkin mä muistan silloin, kun kävi ne yhdet ja ainoat kisat, kun tuntui, että sitä C-tä vedettiin ja tyhjennettiin sitä kehoa, niin siinä tapahtui sille C-vitamiinille, niin tapahtui sitten mulle semmoinen oikeasti, että se tekee tänä päivänä mulle se C-vitamiini semmoista, että se oikeasti rikkoo mun ihoa niin kuin ihan huolella. Tietenkin lisäravinteissa se vielä, että jos on ihminen, joka tuo verikokeet mulle ja minä näen siellä jotain, ja tämä on yleisimpiä ferritiinit on alhaalla ja sitä tätä ja tuota, tietenkin se on sitten eri asia. Joo, ja sitten ihan jotkut on niistä mitä mieltä tahansa, mutta ihan niin kuin sitten sisäelimiä suojaavat ja puhdistavat lisäravinteet, niin kyllä niillä on merkitystä myös tietyille ihmisille. Mm. Se ei ole rahan. No se ei ole rahan. Ei se tosi yleistynyt on ferritiini. Joo, toi tosi moni just sanoo, että en mä voi mennä tämän verikokeet, kun ne maksaa, tai en mä voi mennä lääkäriin tai tota. Mä sanoin, että se olisi ensimmäinen asia, mihin sut kuuluisi laittaa rahat tässä. Mihin vittu on se muu, niin kuin, että se on se prioriteetti numero ykkönen tässä niin kuin tyydet. Kyllä kunnallisellekin mä oon huomannut itse käytän aika paljon kunnallista, niin kyllä sieltäkin saa aika paljon niitä niin kuin oikeasti niitä labrakokeita, sun muita verikokeita ja kaikki, kun osaa avaa suutansa. Jep, ja osaa oikeasti puhua oikealla kielellä niin kuin niille hoitajille ja lääkäreille. Mutta jos sä meet sinne silleen, että hei, mun pitäisi ottaa verikokeita. Mä sanoin, että okei, no sitten laittaa sulle ihan perusverenkuva ja tälleen näin. Ja sitten saatetaan katsoa joku EKG ja sun muu, niin kuin, ja se oli siinä. Niin kuin, täytyy niin kuin oikeasti avaa niin kuin suuta ja sitten... sanoo justiin, että jos on ollut jotain hormonitaustaa, että on jotain käyttöä, niin sanoo, että mä haluaisin mittaa ottaa mun testosteroniarvot. Ja kyllä sieltä niin kuin oikeasti lähdetään niitä niin kuin katsoa kanssa. Muistaakseni sanoin aina sillä lailla, että minä olin kilpaurheilija, jonka pitää seurata säännöllisesti. Minä sain käydä sillä varjolla. Ja niin vaan siis seuraa siellä. Se on siitä. Kyllä. Onko Tuomaksella saaks kysyä, että onko sulla ollut jotain arvoa, jonka vaikka perinnällistä syödä takia tai mikä ikinä tahansa syödä takia, niin sellainen, että siellä on ollut heittoa ja sitä on joutunut seuraamaan ja sä oot tehnyt jotain toimenpiteitä sen suhteen? Hemoglobiini. Se on ollut oikeastaan ainoa. Ikinä. Mulla on ollut joskus maksarvo on mennyt 6 pykälää yli. Viiteitä. Mikä on kyllä niin kuin, se on ollut, että se hemoglobiini oli melkein 200 joskus. Oho. Se on ollut semmoinen, joo. Ja, mutta mulla on ollut sillä, muistan, kun me niin kuin, sitten pähkäili tätä asiaa, niin muistan, että mulla oli jo, niin kuin, kun me muutin Kittilästä Rovaniemelle ammattikouluun, niin mulla oli silloinkin jo niin kuin joku 170 jotain, että just siellä ylärajassa. Että tuota, se on ollut jotenkin, se on varmaan perinnöllinen jotenkin tai jotain. Joo. Se on vaan yleinen. Ei ole muuta. Joskus hemoglobiini ihan katossa, mutta se oli joku boldekuurin aikana, että sillä ihan kuin huono kuitenkin. Transfertaatio on ollut joskus korkea, mutta se tippui 2 viikosta takaisin viitearvoihin. Mutta harvemmin mulla on ollut enää alle 50 vai mitä se arvo. Sehän oli joskus joku 80 silloin, kun muistan, kun mä ekoin veriarvoa kävin ottamassa. Nyt sehän tiputti sen keskiarvon pääsen, mutta mulla on se 6-70 ylässä se ollut. Mutta sitten mulla on vielä ja vähän vaihtuu mittauspaikasta myös. Okei. Joo, että tälläkin on selkeästi, kun valmennettavat käy paljon verikokeissa, minä vaadin yleensä kaikilta niin kuin aina pari kertaa vuodessa, ihan sama mitä sinä teet, niin vaikka sinä teet urheilisi, niin sinun kannattaa käydä silti. Niin se on, niin kuin, onko se mehiläinen, onko se terveystalo, onko se joku yksityinen klinikka muu, niin niissä voi olla se viitearvot erilainen.
okay. tietyissä tuloksissa. Okay. Se on tosi hankala sitten tiedätkö, seurata, että onko tämä nyt hyvä vai eikö. Joo, täällä muuten ihan hirveätä seurata, kun ne on ihan eri jotenkin yksiköissä, ja sitten se mittaustaulukko on vitun hassu. Mä siis se niin kuin lukee se. Kyllä mä saan sen selvää, mutta mä joudun käännellä välillä, että mitä sitä nyt tarkoittaakaan. Vitun riesa. Niin joo, se on tietenkin ihan eri. Joo. Täällä on hemmet jo halpaa, joku 15-20 EG maksaa, että ihan mitä kaikki arvaa tiedä. Tai sellaisia kampanjoita on ollut 20 saanut, niin kuin mä muistan. Ei ole kyllä paljon lompakkoa painanut. Onko vielä jotain lisäravinteista, jotain sellaista, mitä pitäisi niin kuin, voi huomauttaa kuuntelijoita, jotain, mitä kannattaa tsekkaa, jos käyttää. Tai esimerkiksi intra, kun sä sanoit, että Tuomas, sä et, niin kuin, sä et intraa, ei kun anteeksi, lisäravinteet juurikaan laittaisi vaikka, niin mä oletan, koska me ollaan melkein me ollaan kaikessa oltu samaa mieltä, kun me puhutaan bodauksessa, me puhutaan samaa kieltä, meidän filosofian suhteen täysin samanlainen ja treenaamisen suhteen, mutta sä oot samaa mieltä vai siitä, että kuitenkin treenin aikainen hiilari on varmaan niin kuin anabolisin asia, mitä sä voit ottaa ruokavaliosta tai sellainen. Joo, siis sitäkin käytän ja käytän myös sitten, niin kuin, en kaikille. Mutta ota, mä jatkan. Ja. Entä, jos sä et käyttäisi lisäravinteita, niin millä ravinnolla sä korvaisit, mistä sä ottaisit ravinnossa sen hiilarin siihen juomaan? Treenin. No periaatteessa sanotaanko näin, että ei läheskään kaikki tarvi sitä. Ja mistä sitten johtuu, voi olla esimerkiksi ihan semmoinenkin, että sulla ei ole tarvittava irtiottokykyä siihen, että siihen tarvitset sitä. Tiedätkö, että sinun treeni ei ole vielä sillä asteella, että siitä koet siitä mitään hyötyä saavasi. Jos sä treenaat 60 minuuttia ja sieltä vielä mitään feilureen, niin miksi se tarvisit sen periaatteessa. Yleensä ne ihmiset, jotka treenaa kovaa ja hikoilee, antaa kaikkeensa, niin ne tarvii sitä. Ja sitten yleensä, mutta miten siis, sitähän on myös, niin ihan, jos taas mennään tutkimuksiin, niin on, että siitä on hyöty kaikille, jos se treenin kesto on selvästi yli 60 minuuttia, eli jos puhutaan 75-90 minuutin urheilusuoritus, niin sitten siitä on kyllä hyöty. Mutta sitten joku toinen, missä sitä voi käyttää, on semmoinen esimerkiksi, että, tai itse käytän, on se, että jos kerta kaikkiaan ihminen on huono syömään, että sille ei saa kaloreita ylös, sillä ei ole ruokahalua, vaikka tehdään mitään, niin sitten se voi olla siinä jossakin kohtaa mukana sen takia, että siitä saa helposti 200-300 kaloria lisättyä ruokavalioon. Mutta sitten taas just se, että silloin kun miettelin asiin itse kovaa, niin mulla oli helvetinmoiset määrät sitä. Ja minä en yksinkertaisesti pystynyt vetämään treenejä läpi, jos mulla ei ollut sitä. Ja ne treenit kyllä kestikin aika kauan. Mutta jos sanotaan semmoinen tavoitteellinen treenaaja kautta peruskuntoilija, jossa urheilee sen salisuoritus on 45-60 minuuttia, niin ei se sillä tee mitään. Okei, mutta kun mä oon ehkä sitä mieltä, että jos se sulla on hirveästi jo lihasmassaa, mä mietin, kun sä sanot, että jos sä treenaat kovaa, kun mä ajattelen sen näin, kun sä tiedät sen, että verensokereilmä niin pääsääntöisesti, pidetään. Se on se meidän ensimmäinen energianlähde. Jos mulla verensokerit, se on se, mistä lähdetään ekana ottamaan. Kun verensokerit laskee, se keskittyminen, fokus, vähän, sä olet menevät zombiksi, sä huomaat sen jalkareen, ja sun muistat, että oikein osaa laskea enää tyylillä. Mun strategia, tämä mä otin voimannostokausista, huomasin, kuinka tärkeä se on, koska jos voimannostokilpailussa, jos sun romahtaa verensokerit alas, peli on menetetty, panuhimaa, sä et tuu saamaan maksimeet, sun pitää tulla verensokerit ihan katossa. Sitten kun mä otin sitä metodia bodaukseen, niin mä koko ajan ihan niin kuin, yritän pitää itteni sokerihumalassa, kun mä salilta, että mä ihan niin kuin, mä juon sitä koko, mä alan juomaan ennen, mä ihan sokerihumalassa, mä pidän pelkästään sillä verensokerin energialla sen treenin läpi, jolloin mä en käytä sitä mun lihaksen glykogeenivarastoa ollenkaan, joka sit pitää sitä lihasta paljon täyteläisempänä. Sitten siellä tietysti kaliumit, suolat, mulla on kookosvedestä tulee elektrolyytteja myöskin, että mä otan vähän kookosvettä sinne sekaan, mä käytän vittu glyseriiniä, kreatiiniä, L-glutamiinia, mulla on kaikki sieltä, että se vaan niinku vahvistamassa sitä lihaksen nesteyttämistä, ja mä en tyhjennä sitä lihan solua sit glykogeenista muutenkaan, koska mä yritän sitä verensokeria pitää yllä, lisäksi siitä tulee se insuliini, joka puskee sen suoraan sinne treenattavaan lihakseen, mä niinku, mä oon, ainakin mä, siihen voi myöskin olla ehkä fysikaalisia eroja, koska te varmaan molemmat te oot sama, sitä mieltä, että tai hyvä, ymmärtä sen, että mulla on niin kuin ilmapallon liha. Mähän on tosi pyöreä, mun hauikset on tosi pitkät. Mä en ole semmoinen niin kuin terävä kulmanen, vaan mä oon semmoinen boing, boing, boing. Mun fysiikka niin kuin
paisuu sellaiseksi palloksi aina salilla. Se toimii mun keholla ihan uskomattoman hyvin. Mutta mä en tiedä, voiko joku toinen ihminen, joku 60-kiloinen tyyppi, joka menee salille, ei ne osaisi hermottaa niitä lihaksia, ei niillä ole lihasmassa, mitä on voinut täyttää ylipäätään. Niin se, mä muistan tuon, mitä Tuomas sanoi, että semmoinen aloittelija, niin sä voi treenata vaikka tunnin, jos sä et tee niinku mitään failureja, ei se niinku tarvii, ei se hikoile. Niin mä muistan kans, kun mä aloitin treenaa, niin mä muistan yhden yön, että mä oon treenannut yhden kokonaisen yön, 12 tuntia putkeen. Mun piti olla, mä asun Amerikassa silloin, ja sit meillä oli niinku naisten ilta, ja mä kysyin, että saanko mä mennä tonne salille, mä haluan nukkua tuon salille, mutta mä vaan treenasin siellä salille sit koko yön. Mitä vitus mä pystyn? Ei mulla olisi ollut ruokaa, mä saatu syödä muutama paahtoleivä siinä tyytsi välissä. Ei se niinku, se ei ottanut, se mun keho oli ihan erilainen toki, kun mietin se on nyt, kun on 40 kiloa enemmän lihasmassa ja anaboliset aineet sun muut. Yeah. Mutta tämän takia mä myös mietin, että mitä mieltä sä oot siitä intrasta, koska mullakin on valmennettavia, mä käytän kaikkia valmennettavia introja, kaikilla on hiilarit siellä aina, suolat, mä pitäisin sitä samaa metodia niille kanssa, mutta vain se olla, että ne saa siitä samasta hyötyä siitä. On, ja se on just varmaan niin paljon sitä henkilöstä kiinni, että se on ihan väärin tuolla lauseessa kuuluu insun, sillä on kanssa jotakin joo, tekemistä. Kyllä, kyllä. Siinä. Niin, luontainen niin, insu, mä menisin, että kun sä juot sitä hiilaria, niin sä nostaa niin, haiman tuolla. Okei, meitä ulkoinen. Ei, mä menisin saa haimaa. Joo, okei. Mutta tosiaan, joo, se on hirveästi taas henkilöstä kiinni. Itse kyllä juon aina. Me juon nykyään sen takia kaikkia intra ja muita, että me tulee juotua paljon enemmän, kun se maistuu hyvältä. Mm? Se on ainoa motiivi. No, sen takia mullakin on, mulla on ollut, mä kuivahdin aika paljon viimein, mä nukun 12-13 tuntia, niin hirveät vesitankkaukset tullut tänään. Niin, tässäkin on aminoa ihan vaan maun puolesta, että on nyt 4 litraa, niin. Mitä tässä nyt menee. Mutta mistä sä ottaisit sitten hiilarin, jos et saisi käyttää intrassa lisäravinteita? Tai sanotaan, että sun täytyy, sanotaan Tuomas, jokainen voi keksiä vaikka oman metodin tai kertoa, mitä itse tykkänyt käyttää. Mutta jos et sä sais, Tuomatippu, jos et sä sais käyttää lisäravinteita, niin millaisen ennen treeniä, snacksin tai latauksen tai minkä ikinä sä teet, mitä sä syöt ennen treeniä, treenin aikana, treenin jälkeen, ilman lisäravinteita, mistä sä teet sen, mitä sä koostat sen? Koska me aina sanotaan, että aika käytetään syökään, niin sitten joku jengi kysyy kuitenkin, no mitä mun kuuluu syödä sen noihin aikoihin, kun normaalisti otetaan lisäravintoa. Minun ohjeena aina se, että siinä ennen treeniä on joku helposti sulava proteiini, helposti sulava hiilihydraatti. Ja mitä ne on? Jos riisi, valkoinen riisi, kana, vaalea kala, herätrinkki, whatever. Jos ei syö hiilihydraatteja tai muusta syystä treenin ennen treeniä ei halua, niin sitten MCT-öljy. Koska se käyttäytyy eri lailla kuin muut rasvat. Ja siitä menee osa energiantuotantoon suoraan. Mutta, ja sitten treenin aikana ei luonnollisesti sitten tule evästä, jos ei lisäravinteita ole. Ja taas riippuu, että kelle minä nyt tekisin sen. Mutta sitten treenin jälkeen taas, niin... No jos sä sanotaan, että sä teet sen nyt, sä teet sen ammattilaiskehorakentajalle, joka on iso, joka treenaa kovaa, ja se haluaa ehkä sinne sen edellinen valmentajalle, siellä oli 100 grammaa hiilaria, se on tottunut siihen, ja sä et saa käyttää lisäravinteita, mitä sä teet? Niin. No sitten minä sanon, anna se pari purkkia appelsiinimehua, että kietä sen nuo tuosta treenin aikana. Eikä fruktoosilla se ja sitten. Niin, se, joo, sillä voisin lähteä, ja treenin jälkeen taas, nopea imeytyvä hiilihydraatti, eli siellä voi olla esimerkiksi puoli purkkia ammattikehorakentajalle tai jopa koko purkki Rice Krispiesia, johon siellä laitat heravesi sotkuun sekkaan. Ei rasvaa, koska se hiastaa imeytymistä ja niin edelleen. Eli tuo on hyvin sellainen perussetti. Tai sitten se voi olla se kanariisi, se iso määrä myös treenin jälkeen. Se on yleensä aika pommi varma. Mulla, mä tekisin tuohon lisäyksen, että mä ottaisin banaanin ennen treeniä, kaliumia lisää. Sitten treenin aikana se appelsiinimehu mä sekoittaisin kookosvettä ja sitten suolaa varmaan laittaisin. Mä itse tunnen tarviivani ainakin suola hiikolle hirveän paljon, niin se pitää huolet, että se ainakaan treenin jälkeenkään en enää kramppaa, mutta ei treeni pääty kramppiin sitten esimerkiksi, varsinkin täällä Brasiliassa on kuuma. Ja no ennen treeniä mä itse otan kans sitten, millä mä täytän itteeni,
niin mä otan hunajaa myös. Se on luontainen, tosi nopeasti. Mä menen sitä verensokerit kattoo sokerihumalatilla päälle, sitten se katsoo sen mun tyyli, että mä oon sokerihumalasti. Siitä mä ottaisin niin nopeat hiilarit sen päälle vielä, sen banaanin kanssa. Ja ehkä treenin jälkeen, niin mä oon käyttänyt itse asiassa ihan samaa, eli riisihiutaleita, Rice Krispies, muro joillekin, mä oon Choco Popsia, jotkut tyypit menee siinä samassa herra, mutta mä oon sitten käyttänyt, tämä on huonompi vaihtoehto, mitä Tuomas sanoi, mutta makeuttamaton mantelimaito, mä oon useasti antanut muutaman desin sinne, kyllä, siitä tulee muutama gramma nyt rasvaa, voi. Se siihen kaadu. Ei kaadu, se on muutama gramma, ja sitten mä mietin tätä sen takia, että psykologia, eli se maistuu vitusti kermasemmalle se herra shake, sen mantelimaito, se on paljon semmoinen paksumpi, tiedät sä oikein, niin se ehkä antaa sen paskanmakuisen heran maistuu vähän paremmalle, jonka jälkeen ne on sille koko treeni, oh yeah, kohta mulla on se mun palkkari, ja tiedät, että se on niinku palkinto. Ja se hyvä positiivinen ajatus pitää sen niinku flown päällä. Et mä ajattelin ihan tämmöisiäkin asioita, että jos sä mietit, että treenin jälkeen sulla on parsakaalia kalaa siellä purkissa ottamasti, se ei hirveästi ei se tuo hymyä ainakaan se raskaan jalkatreenin ympärille. Ja tuo rasvan niin kuin syöminenkin treenin jälkeen, niin okei, se on optimi. Itse vein varmaan 3 vuotta treenin jälkeen ateria oli 250 grammaa 10% jauhelihaa ja 150 grammaa 200 grammaa pastaa. Ihan hyvin meni silti. Okay. Eli täytännössä se, että ei niin kuin, ei ollut tietoa hirveästi ehkä silloin alussa ja näin muuta, mutta siis sitten taas katsoa, että jos kaikki muutosalueet on hyvin, niin onko sillä loppujen lopuksi. Kyllähän se, jos haluaa optimoida joka osa-alueen, niin siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Mutta sitten taas vähän niin kuin se, että viimeisimpien tutkimusten mukaan se, että siihen menet treenin jälkeen siihen jääkylpyyn, niin se hiastaa sinun palautumista, koska lihaksen pitää olla tietynlaisessa tulehustilassa. Ja sitten niin sitten me laitetaan huomenna tiedätkö, Chris Bumsteadille viesti, että vittu, sä oot tehnyt väärin koko ajan. Kato nyt itseäsi. Tiedätkö, että okei, se voi olla näin, koska se on loogista. Sitten kun sitä ajattelee sitä kautta, että se lihas tarvii sen pieniasteisen tulehustilan sitten siinä treenin jälkeen, ja se sillä jäällä sie blokkaat sen, siellä löyt sen alas yksinkertaisesti. Sillähän jäällähän on muita hyviä ominaisuuksia kyllä, mutta siis siihen palautumiseen siitä on ollut viime aikoina tietyillä, jotka tekee näitä tutkimuksia isolla ryhmällä paljon, niin siitä on ollut ihan kiistaton, että se hidastaa palautumista. Tai lihaskasvua, sitä kautta lihaskasvua. Eli, mutta sitten taas voi sanoa, että no, kuka teistä tutkijoista soittaa sille Bumsteadille ja sanoo, että vittua sinä siellä istut siellä ammeessa, että onko tyhmä? Sitten se vastaa, että mä oon Mr. Olympia, sinne tutkijat sanois, niin, classic physics, mutta sä olisit Mr. Olympia avoimessa ja sitten käy se kylmessä, mitä tulee ääliä. 10 kertaa enemmän rahaa. Totta. Hei, meikän pitää nyt lopettaa. Eipä mitään, kiitos Tuomas, oli hauskaa mutta, vetellä. Kiitos, laitetaan koodia. Lailla, olla koodissa, moro. Moro. Moi. Nyt mulla on Tuomas sulle hyvä juttu. Mä kerron. Hei, täytä sä vielä, jos sulla on ennen treeniä, treenin aikana, treenin jälkeen, onko sulla jotain sellaisia? Ei, siis kun mulla on muutenkin, mä ihmettelen nyt tää carnivore on siitä niin helvetin jännä, että sä, kun tässä teet kaiken niin eri tavalla, että silleen, että mitä vittua, sä vedät aamulla, että sä heräät aamulla, jos sattuu ole silleen, että mulla sattuu olemaan aikaa, että mä pääsen aamulla vaikka, että mulla on motiivi, että mä lähden aamulla, niin kuin motivoituna, että mä lähden aamulla treenaan heti, kun mä herään. Mä saatan, jos mä oon vetänyt illalla oikeasti kunnon niin kuin ison määrän lihaa, niin mä saatan niin kuin mennä paastotilassa, saatan mennä reenaan, ja mä saan oikeasti siitä treenistä ihan helvetin hyvin irti. Mutta sitten jos mä herään oikeasti silleen, että mä oon silleen, että ei vittu, nyt on ihan sairas nälkä, niin mulla saattaa olla oikeasti, se vaihtelee. Mä oon nyt kokeillut semmoista erilaista, että mä oon nyt vähän niin kuin, mä oon laskenut silleen niin, että mä osaan tietysti, mä minimoin silleen, että mä lasken, että pysyy oikeasti se kroppa siinä ketoositilassa. Mä oon silleen, että mä haluun pikkasen, tietysti, kun on jauhelihaa ja on vähän pekonia, niin kyllä mä vähän haluun sinne tuommoista mun herkku chiracha-kastiketta ihan vähän ja pieni rikkinen siihen vähän ketsuppia, että siihen tulee pikkasen jotain makuja, kajanepippuri vähän joukkoon. Niin se on ollut semmoinen mun niin kuin herkku aamupala.
niin mä oon saattanut vetää, niin kuin se vaihtelee. Joskus mä vedän 400 grammaa, joskus mä vedän 700 grammaa aamulla. Ja nyt mä oon sitten lisännyt siihen niin sen pekonipaketin, se 140 grammaa pekonia. Mutta nyt mä oon huomannut, että kun aikaisemmin oli silleen, että pystyi vetämään vielä kananmunia siihen päälle, niin ei vittu, siis sen jälkeen oikeasti lentää laatta tyyli. Niin tänään mä olin silleen, että mä vedin aamulla, mä vedin niin kuin 400 grammaa jauhelihaa, 140 grammaa pekonia, sitten vähän noita juttuja joukkoon. Ja sitten olin vähän aikaa tässä näin. Sitten mä olin silleen, että no ei vittu, tulee ihan salaja kohta nälkä, niin kuin, että ei voi vaan lähteä reenaan. Mä olin mennyt pari tuntia, mä ajattelin, että mä katon nyt tässä vähän. Ja sitten mä olin silleen, että ei, kyllä mä vedän. Juttelin Mimmi katossa puhelimessa. Ja sitten mä mietin, se varmaan miettikö kuuluu puhelimesta, että mitä vittu mä teen vittu siellä puhelimessa. Mä sanoin silleen, että just vedin raakana tässä 14 kananmunaa. 14? 14, joo. Mä oon jäänyt kananmunia ihan koukkuun. Niistä tuli niin kuin mun sellainen oikeasti herkku. Vaikka se oikeasti, mullakin. Mulla on tuo sama. Mä vedän 6 kerrallaan. Joskus 8, joo. Mutta yleensä mulla on 6 ja sitten sitä maksaa. Mutta se on niin helppo ja nopea, että mun tarvitsee valmistaa sitä. Mä vaan tik lasiin vaan, että jes, mä saan aterian alas. Niin kuin. Anteeksi, mä keskeytän, mutta mulla ei yhtään niin ruokahalua, eikä semmoista niin jee, ruokaa. Mä sanoin, riisi, tänään pitää tankka, niin hiilari. Niin kuin, että, mä en haluaisi, jos mä saisin päättää, en mä söisi. Jokainen ateria semmoista, niin kuin, että nyt vaan suoritetaan ja en mä sit kitise. Se menee ihan niin kuin, mä vaan, no ei, kun soturi tekee, minkä siis soturi tekee, tiedätkö? Siis kun mulla on nykyään, niin kuin oikeasti, mulla on nykyään kanssa toi sama, niin kuin, että syöminen niin kuin oikeasti, se välillä niin kuin vituttaa, kun ennen sitten jotenkin nauttinut. Nykyään on silleen, että ei vittu, taas pitäisi syödä. Mä en jaksa taas tehdä ruokaa. Mä sanoin just viimeinkin. Just se ruoan tekeminen, se on melkein se. Joo. Siihenkin menee aika ja energia. Siksi ne kannattaa ei tarvitse tehdä, hetkessä alas. Joo, siis kun en mä niin kuin, mäkin mietin, niin kuin, mä just puhuin, että olisi niin makeet, kun ihmisiä ei tarvitsisi. Tai jos vain joku yksi pilleri, jonka se laittaa suuhun, niin se koko keho täyttyy, tiedätkö? Että niin kuin kaikki on siinä. Mut niin kuin, sit mulla on välillä ollut reenien päätteeksi. Mä tiedän, että karnivorelle ei ole hyvä. Että karnivorelle olisi hyvä syödä just sitä oikeasti sitä lihaa, kananmunia, kalaa. Sitten voi syödä kanaa, jos vähän lisää sinne just jotain voita tai jotain joukkoa. Niin kuin voi on eläinperäistä. Kyllä mä vaan oon välillä vetänyt meetfurstia, vaikka nyt niitä EKD onkin, mutta ei se ole silleen, se ei ole mulle mitenkään, se ei ole käynyt mun iholle. Ja se on ollut niin helppo mulle, niin jos mä oikeasti kovalla treenillä tuun, ja oikeasti mulla on hirveä nälkä, ja mä en oikeasti jaksa tankkaa. Mä saatan mennä kauppaan, mä ostan vaikka 2 meetukkapakettia, se on melkein 500 grammaa meetfurstia, ja mä vedän sen, ja sitten mä otan vettä siihen päälle, ja saatan juoda pari kuppia mustaa kahvia. Niin se on niin kuin, ja nythän kun mulla on, kun mun sponssaa toi pussit.com, niin niille oli tullut, nyt kun tuli tää nikotiinipussit, laki muuttu, että saa niinku myydä vahvempia nikotiinipusseja, niin nythän tuli sitten myyntiin vissinkin tässä rinnalla, koska mun mielestä niitä ei ollut aikaisemmin, niin tuli kofeiinipusseja. Niin voit miettiä, että millainen hyvä diureetti se on, tiedätkö, reenin aikana, kun sä heität tonne ylös niinku kofeiinipusseja ja sit vaan reenaat. Mä haluaisin kofeiinipussia tai kofeiinipurkkaa niitä on kanssa. Se on semmoinen kiva, että aina vyölaukus, kun tarvitsisi kahvia, ei ole kahvia. No. Okei, okay, voisi siis olla kofeiinipillereitäkin, mutta sit se on vähän, en mä tiedä. Jotenkin. Siis kofeiinipillerit on ihan paskoja. Mä oon kokeillut kofeiinipurkan. Siis se oli ihan sairas. Okay. Siis Lidli myi aikanaan kofeiinipurkkaa, mutta se vissiin poistettiin markkinoille. Siitä tuli, tiedät, steinit käytti ilmeisesti, väärinkäyttäjät, se poistettiin. Kyllä mä muistan silloin, kun se oli Lidlis myynnissä, se oli ihan hirveä buumi. Kyllä kavereille heitin, kun vedettiin monta niin kuin reeniaikana, niin kaikki oli tälleen näin. Vittu on hyvä reeni, nyt kulke. Siis se piristi ihan, ja siis se kofeiini oikeasti, se purkumista. Sitten katsotaan, kun siihen oli lisätty vielä B-vitamiinit, sitten siinä oli laitettu tauriiniin muistaakseni joukkoon, niin kaikki tällaista, mitä energiajuomakin sisältää. Ja nythän nämä kofeiini. Pärinä purkkaa niin sanotusti. Kyllä, ja sitten nämä, nyt kun nämä on tullut nämä energia. Bussit.comille on tullut nämä energiapussit, niin yksi pussi on sellainen, mikä sisältää B12-vitamiinia, sinkkiä, mankkuu, D-tä, siis siinä on kaikki tungettu sisälle siihen kofeiini
kofeiinipussi, ja sitten näissä sitten, kun on tämä yksi, mitä mä nyt otin kokeiluun 4 eri tällainen kuin Rave, niin missä on tällainen professorin näköinen tyyppi, niin kuin, milloin tuot kuulokkeet pääsi, niin no on melkein kaikki, mitä mä oon kokeillut, niin on ihan törkeä ja hyvän maku. Siis ihan kun sulla olisi karkki täällä ylähuulassa, niin kuin valuoikaisesti makeet niin kuin suuhun. Ja ei tule huono olo. No mä kokeilin sitä, se yksi merkki, mikä oli sellainen skatta, missä oli nämä vitamiinit tungettu siihen, niin siitä mulla tuli ihan järkyttävä huono olo. Mutta tämä, mikä sisältää pelkkää kofeiiniä, yksi pussi sisältää 50 milligrammaa kofeiiniä, eli yhden pikku kahvikupin verran. Niin nämä on niin kuin, ainut näistä oli semmoinen joku La Passion Fruit, niin se haisi ihan oikeasti. Tiedätkö semmoinen, kun sä oot jossain julkisessa paikassa tai sellaisessa, missä törmäät ihmiseen, joka ei ole oikeasti käynyt moneen päivään suihkussa ja tulee sellainen jäätävä, tiedätkö, se juustoperseen katku ja sitten siihen sekoitettuna vielä persikan haju, niin se haisi just sellaiselle. Mä olin silleen, että tämä ei voi olla hyvää. Mä oon niin pilvessä, että mä oikeasti haistoin, kun mä ajattelin sitä niin kovaa. Oliko sun muuten jotain promokoodia siihen, jos joku kuuntelija haluaa tilaa noita? Mun pitää kysyä, kyllä mä niitä saan niitä promokoodeja ihan varmasti, koska mä tein itse asiassa näistä tuonne TikTokiin, niin näistä parista, mä maistoin sitä skattaa ja sitten mä maistoin citrus, mikä se oli, joku frozen citrus. Niin sä muistat varmaan, sitruunalakritsan. Muistat se oikein kunnon vanha sitruunalakritsa. Joo, mutta mikä, onko se pandan vai? Ei, Joo, taitaa olla pandan, mä en ole ihan varma. Mutta siis siinä on semmoinen, se oli sen pötkölakritsa, oli joskus aikanaan kanssa. Niin, siis se, kun mä avasin sen ja mä haistoin, tietysti tuli vaan ne lakritsat, ne tietysti sitruunalakritsat mieleen. Ja tietysti se on joku oikein sanoi, että Karibian ranta, tietysti, se tuoksu oli niin sanoi, että oikein semmoinen sitruksi, se, niin kuin, mä en osaa selittää, mutta tuli niin kuin, semmoinen hyvä fiilis siitä. Mutta nämä on kyllä, niin kuin, voin sanoa, että nämä on kyllä niin kuin, tosi, tosi hyviä. Mun piti noista, kun sä kysyit noista ravinejutuista, niin mun piti kysyä sulta, kun mä olisin halunnut Tuomakseltakin kysyä, mutta kun se kerkesi lähteä tuossa, niin mitä sä oot ite mieltä tästä ruokasoodasta, kun mä kuuntelin, että säkin käytät välillä lisäravin jossain, kun sä laitat suoloja, niin sä... Eikö sä joskus aikanaan laittanut ruokasoodan? Mä sanon, mä oon ihan dum-dum, mä en tiedä siitä yhtään mitään. Okei. Kun mä kuuntelin muistaakseni joskus jonkun sun semmosen, missä sä kerroit, kun sulla oli semmonen joku tällainen shakeri, mihin sä laitoit, kerroit, että sä laitoit suoloja, niin sä sanoit siinä muistaakseni, että sä laitoit ruokasoodaaksi sinne. En ole. Et ole laittanut. Se varmaan muistaa. Sitten mä muistan. Joskus epäselvästi, mutta en ole kokeillut. Mulla ei oikeasti, mulla ei ole mennä itse siitä, mulla ei ole mitään enää. Siis mä aikanaan se oli hyvä, toimi, mutta mä en tänä päivänä pysty ruokasoodaa oikeasti käyttämään juuri ollenkaan. Siis se vetää vittu niin vittu vesiripulille oikeasti meikäläisen vatsan. Mutta kun se ruokasoodakin on oikeasti siis, siitähän on tutkimuksia, että se tasaisi pH-ta, bla bla bla. Mutta silloin, kun mä vedin ruokasoodaa, ja muistan, kun eksä sanoi mulle, että ota pH-tikku tästä. Ja mene vittu mittaamaan ne sun pH. Mä en usko, että sun satanan ruokasoodassa on mitään vaikutusta. Kun sä vittu ramppaat vähän väliin, tuntuu, että sä ramppaat tuolla vessassa ja valitat sitä, että kun vittu mikään ei pysy sisällä. Otapa tää pH-tikku ja mä haluan nähdä, että onko tää oikeasti vetänyt sun pH-t johonkin ihan vitun next levelille. Niin mä kävin pH-tikkuu kusemassa, niin mulle pH-t aivan päin vittuu. Oikeasti. Ne oli niin kuin ne pH-arvot oli ihan perseestä. Niin siinä niin kuin tuli se vähän semmoinen, että onko tämä ruokasoda nyt oikeasti niin kuin semmoinen, mitä jengi niin kuin on hehkuttanut joskus. En mä hirveästi kenenkään kuullut sit puhuvan kyllä sillä niin kuin käytössä. Savolainen puhui jossain vaiheessa siitä jotain kanssa, joskus kauansa. Otan tähän loppuun, meillä on kohta 2 tuntia, me aloitettiin Tuomaksen kanssa vähän aikaisemmin. Niin Joo. Hauska kysymys loppuun. Jos sun pitäisi korvata yksi sun kehon osa eläimen osalla, niin mitä sä tekisit? Tämähän on oikeasti vain yksi fiksu vastaus, mutta mä en sano sitä. Ja mä en nyt tarkoita mitään elefantin penistä omaan penikseen, vaan niin kuin
Tämähän on oikeasti yksi aika fiksu vastaus. Tai niin kuin ainut oikein mun mielestä. Mitä sulla tulisi mieleen? Tuliko sun mieleen jotain, niin kuin, mitä mahdollisuuksia? Mun tuli pervoi juttu mieleen, mutta sitten kun oikeasti alkaa ajattelemaan järjellä. Muista, että sun täytyy antaa joku kehonosa pois. Sä voit ottaa kidukset, mutta mitkä sä menetät? Nenän, korvat, kädet, jalat. Minkä sä menetät, jos sä otat kidukset? Esimerkiksi jos sä haluat olla veden alla. Se antaisi mahdollisuuden ihan kokonaiselle toiselle maailmalle, mutta sitten taas, no kuinka fiksu se on mennä ainoana pienenä ihmisenä huonoilla uimataidolla johonkin keskelle merta, kun siellä on vitusti isompi olentoja. Sehän saat vittu, niin. Että sehän ei se kauan kestä varmaan. Se voi olla hauska käydä vähän sukeltelemaan ja olla jossain merenpohjassa hetken aikaa, mutta sitten sieltä tulee vähän isompi kala vastaan jossain vaiheessa, niin. Mitä sitten tehdään. Vittu, toi on vaikea kysymys oikeasti. Ei ole, tässä on yksi oikea vastaus. Niin kuin oikeasti, mä en ole... mun mielestä ylitse muiden vastaus, mikä tekisi susta ihan superihmisen, jos sä oikeasti mietit sitä tehokkuutta, mutta mä en paljasta sitä vielä, mä sanoisin tähän loppuun vasta. Mä haluan vaan kuulla, jos sä keksit jonkun hauskan idean, että niin kuin, no joo, kädet voi vaihtaa vaikka haukan siipi ja sit sä voisit lentää, tuossa olisit lentotaide, se olisi aika cool, aika riskitön sinänsä, help matkustaa, kiertää maailmaa, kun sä vaan vittu ite lennät paikasta toiseen. Mä en oikeasti osaa vastata tuohon. Mä en oikeasti osaa. No ei ihan jumia. Siis kun musta tuntuu, että mä en halua luopua mistään, että se keho-osasta, kun alkaa oikeasti ajattelemaan, että millä mä korvaisin jonkun mun keho-osan. Sitten kun mä alan ajattelemaan, että mä joutuisin luopumaan. Ai kun aini vituolta. Mä en ole sen oikeaan vastauksen vielä keksinyt, minkä mä luopuisin. Tai no oikeastaan, no joo. Ja, kyllä mulla on vielä oikea vastaus tähän. Mä en vielä sano sen. Mikäköhän helvetti? Jos olisi pakko. Omat kädet gorillan käsiin, sit sun se vitu vahvat. Mennään penkkikisoihin, motherfucker, tiedätkö? Mut jos pitäis, jos vois luopua, voisko luopua niin yliampuvasti, että sä luopuisit omasta kehosta, mut sä saisit säilyttää niinku muut, kehon vai... osa. Kehon osa. Kehon osa. Et sä muutu eläimeksi, vaan se on kehon osa yhteen niin, eläimen osaan. Kela joku vaihtaisi oman pään kirahvin päähän. Kela kuin hauska. Vittu, se on aika raju. Ei vittu tää on. Mä haluan vaan keksiä, mä haluan sanoa sitä oikeat vastausta, mä haluan vaan, että keksitään jotain tosi hauskoja juttuja. Ei vittu, mä menen ihan jumiin. No yksi vitun oikea kanssa voisi olla, niin kuin, tää ei oikea vastaus tälle ja mieltä, mutta ja. Omat silmät kissan silmisenä työllä. Ja ne on myös aika niin, toi on toi. Ne on paljon hienommat myöskin. Se olisi yksi oikea vastaus, mutta tähän on vielä tehokkaampi vastaus. Mitä eläimiä on olemassa? Kelakko vaihtaa samat kivekset niihin sinivalan kiveksi, sellaiset 10 kilo. Niin. Kottikärryllä vavettelisi niitä niin kuin South Parkissa. Vaihtaisi ehkä mun aivot sudeaivoihin. Vittu, todellakaan hoosa. Kelatkaa nyt tuommoinen näköinen möykky vetää tuolle. Ei ole sanaa puhua ihmiselle. Se on se... Me vetelee tuolla vaan vittu. Pitkin tämä aprikapukin satana. Niin olisi kunnon karnivoreja. Juokset siellä metässä vittu neljä jaloa vittu suden lailla. Mikä vittu tuota ihmistä vaan ei kukaan tiedä. Se näyttää ihan ihmisellä, mutta se käyttäytyy kuin koira. No kerro sun. No, oikea vastaus on oma nenä koiran nenään. Saat uuden aistin. Meidän hajuaisti on ihan mitätön. Jos saat koiran hajuaisti... Meinasin suden nenän. Meinasin niin, alkuun sanoa. Sun sitä koira, mutta sä haistat vittu ihmisestä verensokerit syövät. Sä voit, se on ihan luokaton, mitä koirat saat siitä nenästä. Niin kuin ihan kaiken tietoon. Tiedätkö, kuka täällä on ollut, mihin se on mennyt, mihin se on koskenut. Mitkä sun veriarvot on,
No mulla oli, mä meinasin ekaksi, jos olisi pystynyt, tietsä, niin kuin näistä kaikista tunnetiloista ja tällaisista, että olisi voinut jonkun aistin vaikka, tietsä, että sä olisit voinut vaikka niin kuin tunneaistin tai tällaisen, tietsä, vaihtaa. Niin mä olisin ehkä ottanut, tietsä, suden just vaiston tai tämän, niin kuin, tietsä, koska silloin se vaisto on niin kuin aivan niin kuin jäätävä tai siis silleen. Kyllä toi, mä sanoin, että jos nenä vaihtuisi, niin siitä tulee niin, että käytännössä saat uuden aistin. Koska meidän nenähän on ihan vitun turha, ei me haisteta vittu mitään. Me just haistaa, oho, ei niin. Täällä on joku pallo. Ei niin. Mut siis niin kuin... me haistettais oikeasti. Mä luin just niin kuin, tää on oikeasti, tää hajuaisti on oikeasti ihan vitun mielenkiintoinen aihe. Koska oikeasti, tiedätkö mitä meistä ihmisistä, niin kuin, tää on yksi aihe, minkä mä haluan ottaa, koska mä tuun puhumaan mulla uudelle yhdellä kanavalla TikTokissa, mitä mä alan pyörittää muihin friendin kanssa, tulla puhua ihmisen mielestä, aivotoiminnasta, kaikesta. Niin kuin. Mua kiinnostaa ihmisten aivotoiminta tosi paljon. Mä oon alkanut kiahtoa se ihan helvetisti. Kaikki käpyrauhaset, kaikki, tiedätkö, mantelitumakkeet, kaikki tällaiset. Niin, ominaistuoksu. Tiedätkö, meidän ihmisen, me ollaan ennen haistettu, ennen muinoin, me ollaan haistettu, me jokainen ollaan haistettu ihmisen ominaistuoksu. Eli mies on rakastunut naiseen sen tuoksun perusteella, että se ominaistuoksu on niin voimakas. Mutta tänä päivänä meillä ei kellään oikeastaan tuoksu se ominaistuoksu, kuin vain sen aikaan, kun me tullaan suihkusta tai me hikoillaan. Ja me saastutetaan se taas, kun me laittaa deodoranttia tai jotain parfyymiä. Ja niillä ihmisillä, joilla on oikeasti ruokavalio, on todella kunnossa. Mielenterveys on kunnossa. Mieli on balanssissa. Kaikki. Ne ihmiset ei tarvitse deodoranttia. Ne ihmiset tuoksuu niiden ominaistuoksuun, niillä on niin voimakkaan hyvän tuoksun. Esimerkiksi puhutaan susta vaikka. Sä et käyttäisi deodoranttia. En mä oon käyttänyt, siis oikeastaan mä oon ollut vuosia ilman, mutta aina jos mä laitan paljon kuureja testoa sisään, niin sit mä tarviin. Mä et ite tykkäsin, mutta se tulee semmoinen vähän ammoniakin tyylinen haju pihalle. Mutta onko sulla silleen niin, että kun sulla on kumminkin, sä syöt terveellisesti joo, ja kaikki, niin onko sulla semmoinen, että sä kävelet tuolla vaikka ulkona, niin joku daami saattaa silleen. No en mä tiedä, tapahtuuko se nyt mun hajun takia, mutta siis kyllä nyt joskus, varsinkin kun mä oon niin erinäköinen, siis niin kuin niin, mä oon eksoottinen, mulla on tatuoinnit, mulla on vahva tyyli, kun mä kävelen, eikä semmoinen, että pään tuolla, mä kävelen leuka ylhäällä, tiedätkö itse varmasti, ja on isompi kuin muut, saatan pukeutua hieman eri tavalla, niin kyllä mä herätän huomiota ihan se, vaikka mä olisin Suomessakin, mutta täällä varsinkin. Et... Koska mulla on itsellään, mulla on sanonut mun elämän aikana pari ihmistä vaan, niin on sanonut suoraan, että saattanut sanoa, että älä laita edes deodoranttia, että mua ärsyttää, että sä laitat deodoranttia, koska sun oikeasti ominaistuoksu on aivan vitun koukuttava. Ja sitten ne ihmiset on oikeasti tyyli aina, kun mä oon lähtenyt vaikka johonkin kauppaan tai johonkin, niitä on ollut pakko nuuhkaista mua, koska se on ollut niin koukuttava, että se on jotenkin pistänyt muun muassa pään sekaisin. Ja mulla on jotkut eläimet, mitkä on mun lähellä välillä. Niin ne menee ihan vittu siis sekaisin. Ja sitten tänään mä olin silleen, että niinku oikeasti kun mä olin treenaamassa, mä olin, että voi vittu taas, tää kesä on ihanaa aikaa Suomessa, mutta saatana nää öttiäiset. Mä olin ulkoreeni radalla treenaamassa, mä oon tykästynyt nyt treenaa, kun toi on niin vittu toi on kuin Vanish Beach, toi saatana Pirkkola urheilureenirata, niin tykännyt treenaa. Menin treenaamatta tein rintaa. Vittu hirveä hyttysparvi, meikäläisen ympärillä vaasiin. Mä olin, että mitä hajuu mä eritän, että noi vitu napinat pyörii tässä. Meikäläinen on siis silleen, jengi varmaan katto. Toi on muuten totta, koska mulla oli yksi sellainen ihminen mun elämässä, joka vietiin aikaa, niin aina kun me oltiin kahdestaan, se oli ihan tämän hyttysen puremiin, kaikki hyttys. Mä olin ihan sen vieressä, kukaan tullut puremua. Mä oon ihan neutraali. Se oli niin, eli sulla on joku sun kehos kans niinku no mullakin on just yksi eksä, niin silloin kans silloin oli semmoinen, että sille ei tullut koskaan hyttyset niinku purea sitä. Ei ikinä. Se keho niinku, että vittu hyttynen kun tuli lähelle, niin tuntui, että se halusi lähteä pakoon. Et se oli silleen, meni sen piikin kanssa siihen lähelle. No, ei.
Niin, ja meikäläisellä on silleen, että hoo! Niin, tai ehkä ne hyttyset wow. haistaa vaan haistaa mua silleen, että joo, toi näin verta, kun me otetaan, me kuollaan. Niin, se voi olla. Riku imi tota äijää, sen pää räjähti tunnin päästä, vittu. Onks mulla sit silleen niin, että vittu, kato tota möykkyä, vittu, kun me imetään tosta verta, niin meistä tulee saman koko siinä saakka. Vittu. Ei, vittu. No. Tai ehkä, no. ehkä tuohon eläinkysymykseen, niin mitäs jos vaihtaisi oman nenä hyttysen nenä, on se vittu piikki tuossa. Sitten. Hei, saaksä Tuomo ottaa ihan pienet veret susta? Anna mulle vähän kamoa. Oh! Mä tein ite justiin tota, niin tuossa. Ei vittu, sulla on HIV, vittu rukku, miksi sä sanon? Ai saatana. TikTokissa oli semmonen, sinne tuli semmonen uusi niin kuin, sovellusjuttu, että pystyy, niin kuin, tiedätkö, että sä voit niin kuin, kuvaa toista, niin sillä tulee vittu sellainen pinokki onneena. Se on hyvä, kun mä Mimmille kysyin silleen, että kuvasin sitä, mä kysyin, että ootko sä valehdellut koskaan mulle? Sitten se kääntää pään tälleen. Sitten mä olen, vittu, mä niin arvasin. Ja voi vittu, mä räkätin vaan niin kuin. Ja... Siis se on ihan hirveä se klyyvari, mikä tulee. Se ihan järkyttävä, se kunnon pinokki on nenällä. Ei vittu. Kyllä. Joo. Okei, okay, laitetaanko purkkiin? Meillä on 2 tuntia nauhoitusta tässä alla. Tuota, rakkaat ihmiset, käykää tsekkaa description boxi. Laittakaa Tuomo seurantaan Instagramissa, TikTokissa ja YouTubessa. Tuomo tekee paljon kontenttia, joten käykää tsekkaa Tuomo tavaraa. Ja nähdään ensi jakson parissa. Kiitos.